Hyökkääjän kanssa aika hyvä ottaa useimmissa tilanteissa. Nyt muuten aika nätti maali, terve! Tässä videossa mä pelaan NHL 26 Hood Champsit ehkä viimeistä kertaa. Mä selostan kaikki 20 peliä ja samalla mä opetan teille miten olla hyvä NHL 26. Tällä joukkueella mä lähden tavoittelemaan sitä 20-0 Hood Champseissa. Ehkä viimeisiä kertoja, kun mä tuun pelaamaan Hood Champseja. Kuka tietää, mutta mä palaan tähän kohta. Jos te ootte seurannut mun livejä, niin suht pieniä muutoksia, mutta kuitenkin mä oon saanut McKinnonin, Kutcherovin 92 joukkueeseen. Ne saa Thorntonin kanssa +6 kokonaisuuden. Täällä on vähän Vince Dunnia, on vähän Dennis Potvinia. Mä oon käyttänyt mun kokoelmaa, että mä saan näitä äijiä, plus mä oon käyttänyt vähän markettia. Mutta eiköhän mennä pelaamaan. Sieltä löytyy ensimmäinen matsi. Mikä? Player 2689. Ihan ihmeellinen vastustaja. Se on varmaan saanut bänniä Pleikkarille. Jos sä oot saanut bänniä Pleikkarille, niin sulla tulee tommonen default-nimi. Mutta sit mennään. Ja hei, tässä samalla, niin mä tuun opettaa teille, miten tätä peliä pelataan. Mä lupasin teille tossa ekas opetusvideossa, missä mä opetin teille kaikki pelin näppäimet, että mä tuun opettaa teille semmosia perusjuttuja, miten niinku olla hyvä NRissä. Mä tuun kertoa tässä samalla, kun mä pelailen tämän viikon Champsin, niin mä tuun kertoa teille nämä jutut. Tää on tosi pitkä video, joten nopeasti heti alkuun. Tässä on kaikki tärkeimmät pointit, miten te voitatte enemmän pelejä NHL 26. Maalipaikoissa vedot räpylälle, mieluummin kuin kilvelle. Maalin takakulmasta kiepautus takakulmaan toimii loistavasti. Etukulmasta tai puikosta vetäminen maalin tolpalta on hyviä tapoja iskee. Vihreät one-timerit ei ole ikinä huono veto. Maalipaikalle pääset hyökkäysalueen pyörityksessä helpoiten, vaan pitämällä liikkeen koko aika päällä, aina kiekollisella pelaajalla sekä syöttelemällä. Älkää pysähdelkö turhaan, vaan yrittäkää pitää sun pelin tempo mahdollisimman korkealla, niin saat vaarallisempi. L1-kikkoja hauska tehdä, mutta niitä ei tarvi peliä voittamiseen, ja ne on harvoin käytännöllisiä. L2 on sen sijaan todella tehokas ase luoda itselle tilaa, normikiekon suojauksen lisäksi. Läpiajossa riittää 1-2 liikettä, että veskari on ihan pihalla. Tän takia kannattaa usein ottaa manuaalisesti veskari aina läpäreissä. Keskialueella suosittelen pelaamaan vauhilla ja pitämään liikkeen ylöspäin. Nopeus tappaa tässä pelissä ja botit varsinkaan ei ikinä pysy suoraluistelun perässä. Tän takia puolustuspäässä yrittäkää keskialueella aina ottaa alinäjä haltuun ja pitämään huolta, että vastustaja ei viivan jälkeen pääse iskemään teidän selusta. Ellei teillä ole tietenkin täysin selkeä paikka riistää kiekko viivan päälle. Puolustuksessa mailapuolustus on parempi ja varmempi tapa saada kiekko pois kuin taklaaminen, mutta varokaa milloin painatte R1, koska teidän pelaaja hidastuu, kun painatte sitä. L1-blokkia sekä L1 plus R1 heittäytymisiä käyttäisin vain ääritilanteessa. Keskittyisin yleisesti puolustamaan keskustaa pyörityksissä, maali edestä suuri osa maaleista tehdään, ole vaan hereillä viivavedoissa tai maalinkulmapelauksissa. Viimeisenä ja tärkeimpänä vinkkinä, minkä pitäisi jatkuvasti mielessä, tässä pelissä 80% vaarallisista maalipaikoista tulee vastahyökkäyksistä, joten mä kiinnittäisin paljon huomioon siihen, miten itse niihin pääsee mahdollisimman paljon ja miten saisit vastustajalta ne pois. Jatketaan champseihin ja live-selostukseen, jonka aikana käyn asioita tarkemmin läpi. Kutcherov. Kiva saada uusi kakkosen. Onhan tää joukkueen. Onhan tää nyt paljon parempi mitä se on ollut ja Kutcherov saman tien. Kamo! 20-0. Kuka usko? Tossa hyvä esimerkki. Jos teidän vastustajan pakit on liian ylhäällä, te pääsette noin nopea pelaajilla hanattamalla niin hyvin keskialueet noiden pakkeja ohi. Kannattaa käyttää hyväkseen noita nopeat pelaajia vaan niin kuin ihan suora luistelu. Se voi yllättää välillä, vaikka sä luistelet vastustaja päinkin. Ja pulju. Isit time. Mulla on tässä ollut... Mitä? Mulla on ollut joku melkein... 3 viikon breikki hutista. Niin. Katsotaan miten lähtee. Mut hyvällä meiningillä. Uusi jengi ja kaikki on ihan tules. Mä oon ihan tules. Ja pulju on. Kattokaa nyt tätä. Mikä tää startti? Onko siinä jo? Onko 1-0? Ai että kun naatiskellaan. Ja näin. Yhteys katkesi ja 1-0. Mikä? Eki Golf Club oli vastassa. Anteeksi. Mikä juttu? No niin, toinen vastustaja. Let's go. Mut hei, nyt on varmaan hyvä aika puhua, että miksi tää voi olla mun viimeiset Hood Champsit, mitä mä pelaan ikinä. En usko, että ehkä on, mut no joo, kuitenkin. Siis tällä hetkellä mulla ei oo vaan aikaa huttiin. Siis oikeasti, varsinkin kun IRL-hoki on, mä oon niin paljon jäällä nykyään. Mä teen muita videoita, editoin. Huttiin pitää pelaa vähintään 10 tuntia viikossa, että sä jotenkin pysyt tässä kärryillä, pysyt näissä pelaajiskärryillä, pysyt joukkueessa kärryillä. Niin ei mulla ole vaan niinku aikaa. Kyllä mä haluun silti NRI pelailla onlineissa, mutta mä luulen, että mä tuun siirtyä enemmän tonne online-versuksen puolelle niinku liveissä ja... Vähän semmosia niinku... Niin poispäin tästä hutista, koska tosiaan tää vie ihan liikaa aikaa. Tää menee niinku puolittaisesta työstä käytännössä pelaa pelkkää huttia.
Ja nyt mä oon pelannut huttia mun koko elämän, niin käytännössä. Nyt on aika keskittyä sit muihin juttuihin. Ainakin nyt lähitulevaisuudessa sitten. Tevo. Ja vihreä one-timeri. Kyllä niinku ylipäätään viimeinen edes tuli noin vihreät one-timerit aivan superhyvin. Ja ne toimii vieläkin. Ei ihan samalla prosentilla, mutta varsinkin tässä vaiheessa nyt tätä seasonia. Tää kausia vaihtuu kohta, mutta varsinkin kun teillä on parempia pelaajia, noin vihreät one-timerit menee ilman maskikin ihan käsittämättömällä prosentilla. Ja noit kannattaa kyllä melkein aina viljellä, kun ne on auki. Se ei ole ikinä huono veto, jos sä saat vihreä one-timer. Ei ikinä. Aloituksiin vinkki. Suurimman osa aloituksista kannattaa sitoa. Oikeasti niinku 70-80% kannattaa sitoa, koska sidonnalla sä voitat suurimman osan aloituksista, suurimman osan ajasta. Mutta sitten tietenkin välillä pitää vetää rystyä alas tai nostaa mailaa ihan vaihtelun takia. Pärjää. Jos se ei lähtenyt vihreällä, niin kyllä noikin voi mennä sisään, mutta jos se on vihreä veto, niin harvemmin menee noin kauemmat one-timerit inessiiviin. Hyökkäysalueella mä yritän pysyä mahdollisimman paljon niin kuin liikkeessä. Saada tuota kaverin pakettia pyörimään joko itse pelaajalla näin, tai sitten, niin kuin te tiedätte, mä rakastan tämmöstä lyhyt syöttelyä. Tätä lyhyt syöttelyä on tehty paljon huonommaksi viime vuosina, sitä ei voi tehdä yhtä smoothisti, yhtä nopeasti. Mutta joka tapauksessa teidän vastustajalla on paljon vaikeampi puolustaa silloin, kun te pysyy liikkeessä hyökkäysalueella. Hyvä riisto. Ja sitten kun saatte riiston vastustajalla on pelaajia ylhäällä, niin saman tien liike ylöspäin ja pidätte sen liikkeen siellä, koska noin vastahyökkäykset ylivoimaisesti paras paikka. Ja Chris Kreider maali edestä. Paras paikka tehdä maaleja tässä pelissä. Vastustajalla on vähemmän botteja alhaalla, niin suoraan liikkeellä ylöspäin. Siellä on enemmän tiloja ja rohkeasti vaan niinku käyttää heti vastahyökkäykset hyväksi. Niin kauan kun mä oon pelannut NREitä, niin vastahyökkäykset on ykköstapa. Tai niinku helpoin tapa luoda tilaa ja saada tilanteita. Sitten kun siellä on trappia ja 5 vastustajan bottia pääsee maali eteen, niin sit kaikki on paljon vaikeampaa. Ja noin, keskusta pysyy tiiviin. Ja keskustan puolustusalueella, niin mä oon tuolla liveessä tänä vuonna hutissa niin juossut aika paljon, mutta nyt on ihan full huuru, nyt on full täys opetus. Mä laitoin trappin ineen ja mä laitoin passiivista puolustusasetukset. Näin on oikeasti helpoin puolustaa. Pidät tän keskustajan tästä näin. Ja niin kuin mä sanoin, jos vastustaja pääsee vastarista iskee, se on niin paljon vaikeampaa tuon sumpun läpi tehdä yhtään mitään. Mulla on tällä hetkellä täys trappi, edustan suojaus päällä. Mulla on ihan täys, mä voin näyttää mun strategiatkin kohta. Mulla on ihan täys trappi ja sit me isketään vastaan. Tää on paras tapa pelaa tätä peliä. Ollut käytännössä niin kauan kuin muista. Tai karvaus on yleensä hauskempaa, mutta jos te haluatte mun mielestä parhaan tapan voittaa NREistä, niin se on toi sumppu vastahyökkäykset. Ja Tevo! Miten ei tehnyt? Oli hyvä haku tuohon keskelle. 1v1 tilanteessa. Nyt vaan... No okei, puolusti vähän huonosti. Katsotaan suusintana toi oli itse asiassa opettavainen. Mulla oli saman tien, kun kaveri sai Lindrosilla kiekon, niin pitänyt kääntää... Mulla oli takaperiluistelu pohjassa L2. Mulla olisi heti pitänyt kääntyä niinku tohon luistele samaan suuntaan kuin vastustaja. Mä melkein kerkesin tohon mukaan, mutta jos mä olisin saman tien vaihtanut rintamasuuntaa, kun kaveri tuli Lindrosilla tuolla, mä olisin kerännyt tohon linjalle. Ja usein se on itse asiassa fiksua pakkina, niin luistella samaan suuntaan, eikä takaperitä hyökkäjän kanssa, koska sä oot nopeampi. Ja niin kuin sanoin, niin liikettä vaan hyökkäys ole. Liikettä. Ite ja pelaajilla. Liikettä. Vetäs. Noniin, no sehän meni hienosti. Hyviä tutoriaaleja, kun itekään osaa pelaa. Ja taas sama juttu. Mulla olisi heti pitänyt kääntyä, kaveri tulee McDavidille. Ihan saman tien pitänyt kääntyä ympäri, niin tilannetta olisi tullut. Turhaan sä rupeat hillut takaperiluistelussa, kun et sä pysy varsinkin hutissa noiden nopeampia pelaajien mukana. Ja Pasternak! Kaunista. NHL 26, kun te ootte maalintekopaikassa keskellä, niin vetäkää räpylälle. Varsinkin noilla raitiukoilla toi räpylä, niin on mun yksi helpompia tapoja tehdä maali tässä pelissä. Raitiukolla rällälle, muistakaa se. Hyvä. Mut nyt on hyvä. Mulla on just trappi inessä, niin viivalta riistot, sit vaan hana. Isketään näin. Joko syötöltä tai sit ite omalla pelaajalla. Joe Thornton. Tää Thornton tuntuu aika kiva 92. Ei Thornton tuntunut noin hyvät kyllä, mitä se oli 87 aina mun joukkueessa. Enää viivan kautta. Ei ollut vihreä auki. Ja sit mä, niinku moni tietää ja moni rakeakin aina tästä mulle, että mä pelaan niinku liian jotenkin maltilla tuolla hyökkäysellä ja pidän tätä kiekkoa liikaa. Noin pitää tehdä. Varsinkin kun sä johat. Vastustaja turhautuu, kun sä pyörit tuolla. Ne ei pääse kiekolle. Vastustaja rupeaa juokseen enemmän. Ja sit sulla aukee tontteja, kun sä rauhallisesti vaan jaksat. Luoja kiekkoa tuolla hyökkäysellä. Ja Teemu. Ikonisyöttö. Noissa. Nyt otetaan rystylä Teemu. Ei laita. Tossa oli hyvä ikonisyöttö esimerkki. Mä käytän käytännössä... Oi, mitä ihmettä! Mun pitäisi oppia kyllä puolustaa. Edelleen. Puolusti huonosti noita 1v1 tilanteessa mulla on abusattu tässä pelissä. Pitää olla parempi noissa. Edelleen pitäisi vaan kääntyä ja ottaa sen rintamasuunta sinne maaliin kohti, eikä yrittää saman tien riistää sitä kiekkoa. Noniin, nyt mä vaihdan rintama saman tien omaa maaliin päin.
Jes, nyt mulla on tää keskusta. Noin. Ja nyt me saatiin kiekko pois. Tää juttu jäi kesken. Eli ikonisyöttöjä käyttäisiin vain pitkissä avauksissa. Ne on tarkkoja täski esimerkiksi peli laittaa ikonilla automaattisesti lättysyötön vastustajan lava yli. Mutta 95% syötöistä mä itse syötän normaalisti vaan tatilla tähtäimellä, koska se on nopeampaa. Ja nyt trappi. Mä kerron mitä mä puolustan tätä keskiolit. Mä otan hyökkäin eka, kun kaveri tulee tosta. Hyökkäällä niin pitkään kuin mahdollista. Yritän saada hyökkäällä riista. Mut sit, saakeli oli nätti muuvi. Mitä ihmettä? Niin, mä olin sanomassa, että mä hyökkääjällä niin puolustan eka keskialueen, mutta sit kun kaveri tulee lähemmäs viivaa. Yritän pakilla just välttää niinku noita tilanteita, ettei kaveri pääsisi sit läpi tulee tuolta tai saada riistoja, mutta nyt mä pelasin kyllä aika huonosti, että aikelle, nyt isketään maali. Tää kaveri juoksee aika paljon puolustuspäässä, niin pieni maltti tähän. Noin, otetaan nyt maltti tää hyökkäyspäähän. Tää kaveri, kato, tää tulee täysin päälle. Mä näytän miten näitä ei vastaan pelata. Sit vaan maltilla, noin. Siis maltilla venaat, että kaveri tulee päälle, sun botit liikkuu oikeaan paikkaan ja sit vaan ajotat sen syötön oikein. Mut pidät kiekon liikkeessä, pidät itses liikkeessä. Sit välillä sä voit paikalla pelaa itsellesi aikaa. Venaat tossa, kato, kaveri tulee päälle, takatolppa aukee ja bang. Daukt. Sit vaan liike alaspäin. Toi aika nopea äijä. Siis täytyy sanoa, että niinku yleisesti mun heikko kohta viime vuosi ollut tää puolustuspelaaminen. Ehkä syy miksi mä en voittanut ikinä sitä toista MM-kultaa. Oli toi puolustaminen. Mä pystyn kyllä tätä äijää vastaan tekemään melkein mitä vaan tuolla hyökkäysalueella, just näin. Ja mitä ei Torton laittaa? Rystykämmen rystyläpäreissä on tosi hyvä. Tänä vuonna vaan peruskämmen rystykämmeni toimii. Ja alas, nyt mulla on keskeltä hyökkäjällä. Ei oo tulossa. Ja sit välillä mä switchailen. Jos on semmonen tilanne, että musta tuntuu, että mä en pakeilla saa riistoja, niin sit mä yleensä vaan hyökkäillä takakarvaan ja annan bottien pelaan noin. Ja Teemu. Nyt Teemu hanaa vaan. Kattokaa. Ja nopeet pelaajia käytätte hyväksi ehdottomasti laidasta. Näin. Ja sit tää kaveri tulee päälle, se on vielä maalin perässä. On pakko tulla kato päälle. Näin. Sit me ylipelataan se. Ei se oo sen kummempi. Mä just meinaan. Teidän pitää niinku tiedostaa se tilanne, missä mennään. Jos sun vastustaja on aggressiivinen, jos se johat, niin te voitte pitää teidän oman aikanne tonne hyökkäyspäästä. Vastustaja turhautuu ja avaa teille noita tontteja. Sitten tietenkin, jos te olette häviöllä, tai vastustaja pelaa passiivisesti, sit toi ei ikin toimi, että sä ootat, että kaveri tulee päälle ja you know. Ja nyt puolustus. Kokeillaan nyt itekin keskittyä tähän näin. Nyt mä otan hyökkää, mä otan pakkia ollenkaan. Jeps. Hyökkää tosta noin. Hyökkääjän kanssa aika hyvä ottaa useimmissa tilanteissa. Nyt muuten aika nätti maali, terve! Mä voin sanoa, miten niinku noi tilanteet tapahtuu. Vastahyökkäyksessä toi nyt tulee siitä, että mä oon pelannut NRI 15 vuotta ja tietää täsmälleen, miten ne botit liikkuu. Mut tossa mulla on käyttösyöttö Matthewsilla ja mä tiedän saman tien. Mä näen, että vasta lähtee liikkuu, niin sit mä oon vaan valmis laittaa heti takaisin. Ja niin kuin mä oon paljon puhunut niin kuin liveissä, niin mulla on aina R2 pohjassa, kun mulla on kiekko. Ja mä oon niinku valmiin syöttää. Ja sitten, jos mä en syötä, niin sit mä L1:stä peruutan sen syötön. Puuliju tulee. Läheltä maaliin tänä vuonna, toi nyt ei mennyt sisään, mutta ootte tässäkin videossa nähnyt ihan perus rystykämme, kämmen rysty. Läpäreistä menee tosi hyvin sisään. Ja hei, tästä pelistä tuli voitto, 6-3-5 sekuntia jäljellä. 2-0 rekordi. 20 lähelle. JH86, tää onkin tuttu mies. Se on ihan käsittämätöntä. Sen jälkeen kun mä oon ruvennut suomeksi tekemään kontenttia, niin mä en kertaakaan saanut 20 ja 0. Se on ihan sairasta. Viime vuonna oli se 1-19 ja 1, mikä meni viimeisessä pelissä jatkoajalla. Mutta niin, kyllä nyt olisi aika kyllä. Tää olisi hieno tapa. Varsinkin jos tää ehkä jää mun viimeiseksi champsista, niin. Kyllä se pakko se 1-20 naulaa täällä Suomi käyttäjällä. On se pakko. Jos te ette seurannut mua silloin, kun mä tein enkkukontsaa, niin no silloin nyt tuli pelattu hutti joka päivä, tietenkin. MMS kapotti kaikki pyöriä, se oli vähän eri tilanne. Mutta niinku parhaimmillaan, niin varmaan joka toinen viikko 20-0. Joka toinen ja joka kolmas viikko keskimäärin aina 20-0. Tai 19-1. Mä en oo aina ollut niin huono, mitä tässä niinku, vaikka tänä vuonna Champsissa 17-3 tai mikä toi viimeisin oli 13 voittoa. Joka oli mun huonoin niinku ikinä. Niin, niinku, saakkeli. Nyt mä näytän, hei. Nyt on jengi ines, mulla on pari viikkoa breakki, hyvä. Nyt on tämmösen potentiaalisesti viimeinen jabsi, hirveä hype. Renick. Ja nyt lätty. Aika kiva lätty. Huhhuh. Noi lätyt oli paljon parempia ennen, mutta jos sä löydät semmosen tietyn gapin, niin noi lätyt on siitä hyviä, että ne lähtee vähän hiljempaa. Ja sä voit just noille mailoja yli, niin vähän leikkiä noilla. Täytyy sanoa, että te ette kyllä periaatteessa tarvii lättyä.
Esimerkiksi moni tätä Nikke Danglasi, mun mielestä NRin paras pelaaja tällä hetkellä, niin mun mielestä se ei käytä ikinä lättyä. Mutta mä tykkään noista tietyissä tilanteissa, varsinkin pieniin tiloihin, tai jos mä haluan laittaa pelaaja eteen syötö esimerkiksi tossa tilanteessa, niin sit toi hyvä välillä, ja Jeremy Roenick. Toi ei toiminut pari NRiin toi, että sä kierrät maalin takakulmaa, mutta toi on back tässä NR 26. Eli rystyllä tai kämmenellä, kun te tuutte maalin takaa, pääsette tohon keskelle, niin takakulmaan vetämällä, niin toi on... Se on 50-50, onko se maalis käytännössä. Otas Matthews, nyt on takatolppa ihan auki. Vai katko sieltä vastustajat? Ja mut siellä on uudestaan, miten ei Aikel tehnyt? Ja sit takatolpalle, aina kun on linja, niin laitatte sinne. Läheltä maaliin takatolppa on... Niin, se on aina maalis. Nyt olisi vihreä one-timeri, mutta mä otan maltin, mulla pelaajat vaihtaa, niin pitää vähän venaa katsoa, että tuolta tulee toi pelaaja. Noin. Otetaan Teemu mukaan, sitten Teemu laidasta. Mennään maalin takaa katsoa. No niin, pysytään siinä liikkeessä, mistä mä puhuin. Silloin kun te menette staattiseksi näin, niin silloin vastustaja helppo lukea teitä. Nyt oli hyvä. Kato, pari syöttöä nopeasti, niin tossa onko se vetolinja ohjuri saman tien. Liikkeeltä avaatte, kato. Tossa on aika hyvä tila, mutta takaisin. Onko vielä parempi tila jopa? Sitten maltti. Mennään maalin takaa välillä. Se on tärkeää, että teette samaa juttua, vaikka koko ajan pelaa viivasta. Välillä pitää sitten, jos sieltä ei aukea, niin sitten menette kulmaan. Teette, kato erilaisia juttuja. Daukti. Nyt tää vastustaja pelaa selkeästi tosi passiivisesti. Ja aika hyvä. Silloin just pysytte liikkeessä, pysytte itse liikkeessä. Avatkaa ne tilat ja heti kun on viivastakin vetopaikka, tulee noita ohjureita, vetäkää. Vaikka ne ei suoraan mene sisään, te välillä saatte ohjureita, jotka ei ole niin hyviä tässä pelissä, mutta noin riparit on. Te saatte täyspainet päälle ja sitten kaverin pakka hajo. Ja jos te saatte riparit lapaan, niin se on usein kanssa maalissa. Jes, tiivis. Katsotaan mistä vihu tulee. Tohon mä en pysty iskeä, siinä on liikaa tilaa, niin sit otetaan vaan toi keskusta. Toskin esimerkiksi, jos toi bottipakki olisi ollut lähempänä, mä olisin saman tien iskenyt. Ottanut pelaajavaihe ja kiinni. Mut vastustajalla oli just sopivasti tilaa, että se olisi kerennyt kyllä reagoimaan siihen. Niin mä annoin vaan sitten... Mä otin vaan hyökkää ja menin keskelle puolustaa. Enkä turhaan ajanut itteeni ohi. Ja keskusta tiiviinä. Just näin. Nyt mulla on pakki. Hyökkäysalueella, silloin kun vastustaja pääsee hyökkäysalueelle pyöriin, niin lähtökohtaisesti aina otatte hyökkääjän haltuun. Koska ne hyökkäät pelaa liian ylhäällä. Ihan sama mitkä strategiat sulla on tossa puolustusformaatiossa, niin se on tärkeää ottaa hyökkää siihen keskelle. Jos sä otat pakin näissä pyörityksissä, niin kuin tossa. Mä otan vastareissa pakin ja sitten kun lähtee pyöriin, niin mä otan hyökkää. Muuten toi keskusta on liian auki. Just näin. Vedetään puljulle lätty. Just näin. Toskin kaveri daivas. Tai avaukset noin lättyseltät laitoihin on tosi hyvin. Menee lapoja yli justiin. Ehkä noin laitalätyt on niinku paras tapa käyttää nyt lättyä. Ne voi vaan lataa täysin ja laittaa lapoja yli. Mut nyt mä kerron teille vaihtovilpi. Vaihto. Nyt ollaan toisessa erässä, niin kaverit vaihtaa pitkälle, niin sitten voitte tälleen abusa. Heitätte tonne pitkä. Sulla äijät siellä ekana. Koska iso vaihtoväli ja miten toi ei mene sisään. Te saatte paljon läpäreitä noilla. Vedätte vaan sinne laitaan, vedätte lätyn laitaan, mitä ikinä. Jos tuolla on tilaa, vaihdatte toisessa erässä. Kaikki, varsinkin parempi pelaaja vastaan, teidän pitää kanssa olla hereillä. Mä näytän uudestaan, vaikka mulla on freshit kentät. 4 kenttä, kato. Sitten mä heitän vaan lätyn tonne. Mulla kaikki vaihtaa noin. Ja mä saan ihan ilmaisen vastahyökkäyksen, kun mun pelaajat vaihtaa tuolla kaverin maalin lähellä. Toi on tämmönen kakkoserän kikka, mitä te voitte käyttää. Nyt pitäisi just näin heti kääntö, kun saatte viivalla riistä. Ja sit käytätte näitä nopeuksia hyväkseen. McKinnon on niin paljon nopeampi kuin Daukihan, että siis Hana! Se on varmaan tullut teille selväksi, mutta Hana! Ei siis kellään, ihan sama kuka, sä oot maailman paras pelaaja. Et sä siis jos sulla on vastustajalla nopeampi pelaaja, sä et voi tehdä mitään. Tai sun pitää pelaa ihan täydellisesti noin tilanteet. Hyökkäjällä on aina etu noissa, sulla on nopeampi äijä. Aika hyvin pelattu, onneksi se on kiekko. Ja potvi vastahyökkäys nyt. Kato täysiä vaan. Ja vähän kikkaillaan vihun kanssa. Noniin, meni tuuren sisään, mutta oli silti hyvä esimerkki. Okei, vastusta lähti pois. Noniin, 3-0 rekordi. Loistavaa. Tää nyt on viimeinen kerta, kun mä puhun tästä suorahanasta, koska mä oon niin paljon tästä puhunut. Mutta oikeasti, aina. Kato, kaveri, pitäis tässä vaiheessa kääntyä. Manuaalisesti. Sen pitäis kääntyä. Miksi sä puolustat takaperin, kun mä pääsen... Käytännössä ihan sama mikä pelaaja, niin sä luistat kovempaa kuitenkin etuperin kuin takaperin. Sit se on jo myöhässä. Ei kerkeä. Mä tiedän, että se joutuu jotenkin reagoimaan. Pikku stoppi, niin kaveri on täällä. Tai sä saat... Niin, käyttäkää pelaajan nopeut hyväksi.
Kerron mun ensimmäisessä opetusvideossa ihan totaalisen taktiikka niinku tutorialin, niin mä en nyt puhu näistä enempää, mutta mä voin näyttää teille nyt, mitä mulla on. Eli maali edustaa 1. ja 4. kenttä, maalin takaa 2. ja 3. kenttä. Just et saa vähän variaatio sinne hyökkäyspäähän, ei aina sama. Mun mielestä viivanousu pitää olla aina nollis, muuten tulee liian kiire omiin. Ja nyt se mitä mä kokeilen näissä champseissa, niin kaikki trappi ja edustan suojassa vetäytyvä. Hyökkäyssetit on aika perus, mut niinku just mä oon karvannut koko vuoden ja just champseissa tullut 17 voittoa ja 13 voittoa, kun mä oon puolustanut aggresti, niin nyt mä puolustan niinku kaikki muutkin, eli passiivisesti. Vaikuttaa ainakin toimivan tähän asti. Lol sell, one more year. Yes sir. Noni, eiköhän mennä 4 ja 0. Jos mä saan 20 0, se otetaan mun uuden Pleikkari Proon ansio. Tähän väliin PlayStation Suomen mainos. Mä sain sieltä just itselleni uuden PS5 Proon. Tässä ruudulla näette vertailua kauan kummallakin konsolilla kestää avata NRI, avata hutti, mennä katsomaan oma kokoonpano ja sieltä mennä vielä kauppaan, etsimään korttia ja stoppaan kellon kun marketin saa auki. Tässä samalla kerron miten PS5 Pro eroaa normi PS5. En sanoisi, että itse peliin saat etua online kilpailumielessä PS5 Prolla, eli ohjaimesta konsoliin viive on sama, mutta Pleikkari 5 Pro tekee yleisesti pelikokemuksesta paremman näköisen ja mukavemman. Varsinkin offlineissa sekä esimerkiksi vaan konsolin nopeudessa, ja tässä näette sen itse. Tässä voi tietenkin omasta näppäilynopeudessa tulla inhimillisiä virheitä sekunnin tai 2, mutta tää antaa joka tapauksessa hyvin kuvaa konsolien nopeuserosta. Normi PS5 tää prosessi kesti minuutti 47 sekuntia ja PS5 Prolla minuutti 14 sekuntia. Eli käytännössä PS5 Pro on mun testin mukaan noin 30% nopeampi NRin valikoissa, joka tietenkin pitkässä juoksussa voittaa sulle paljon aikaa esimerkiksi hutin pelaamisessa. Mä jätän descriptioniin vielä linkin, mistä näette tarkan listan PS5 Proon ominaisuuksista. Palataan videon pariin. Kaveri tulee hanalla. Mä oon alla nyt. Jep. Eka pakilla ja sitten se laituri haltuu ja ajat itse tähän keskelle. Ja blokkaat nää viivovedot sitten. Nyt mä annoin vähän liikaa kyllä kaverin kävellä tohon noin. Hyökkääjä haltuu keskellä. Just näin. Vastustajalla ei oo yhtään mitään. Ja sit varsinkin, tässä näette hyvin, jos vastustaja ei liikuta kiekkoa, niin sulla on niin helppo vaan olla tässä kesken. Eihän se pääse yhtään mihinkään. Nyt esim. Vastustajalta puuttuu ihan täysin liike ja syöttely. Kato. Niin kuinka helppoa voi olla puolustaa, kun ei kaveri niinku tee mitään käytännössä. Ei ole mitään vaaraa. Yhdellä pelaajalla tuolla noin, niin kaikki tietää mitä sieltä tulee. Sitten done. Ja Hana avaa. Hana laidasta, ja me käytetään nämä vastarit hyväkseen. Näin. Tiivis keskeltä, vastari saman tien ylöspäin ja maalinteko tontille ja kiekko on uudessa. 1-0. Vihulla on ollut ekat 5 minuuttia kiekko, mutta mä johan 1-0. Joten eka otatta vaarallisen vastarin pois pakeilla. Koska noi bottipakit on siis ihan hirveet puolustaa noit vastareita. Sun on pakko ottaa muista viivan jälkeen bottipakki, jos kaveri tulee hanalla, koska muuten noi botit avaa ton selusta. Heti kun se vaarallinen vastari on saatu puolustettua, niin sit vaan hyökkää ja haltu. Aika täysin. Ai nyt kyllä yli pelas. Hyvä oli. Huonosti puolusti. Oli ihan varma, että luistelee ohi, mutta hyvä pysähdys tossa noin. Mä teen sama. Tuun, pysähdy keskelle. Ja chara. Silloin kun sulla on hyvä pelaaja taklaamaan, tai pelaajilla on iso kokoero, taklaukset tai pienet tönäisyt on loistava tapa saada kiekko pois. Niin kuin me nähtiin äsken, tää kaveri ei liikuta kiekkoa. Näin. Meillä on tää keskusta ollut, ja jos sä et liikuta kiekkoa, niin et sä ikinä, noi botit ei liiku silloin, ne on aina oikeassa paikassa, sulla on ite tosi helppo lukea. Tää on nyt loistava esimerkki niin vastustajasta, joka mun mielestä hyökkää just väärin, miten pitäisi käytännössä täystrappia vastaan. Liikettä. Paketti liikkuuko liikkeessä, just näin. Koko aika liikkeessä. Ei pysähdytä missään vaiheessa liikkeessä. Ja sieltä se aukeaa. Joe Thornton, koko aika liikut. Vastustajan botit on ihan pihalla. Vastusta ihan pihalla. Kiekko maalista. Ja vastari. Nyt kyllä kaveri pääsee näihin vastareihin, vaikka mulla on täystrappi. Pitää saada noin keskusta. Noi on vaikeita pakeilla oikeasti, kun tässä pelissä sun pitää katsoa toi keskustaleikkaus ja sitten se sivuhadatus. Niin se vaan pitää yrittää lukea vastustajat, mitä sieltä on tulossa. Niin kuin olette tässäkin videossa nähnyt, niin ei se ole kellekään helppoa. Toinen erä. Ja sama jatku. Nyt se laittaa takikselle. Yritin olla siinä. Mitä mä en saanut tota? Noitkin sattuu. Sä oot linjalla ja sun pakkeja saa sitä haltuun. Ja nyt. Saadaan vastari, Mäkkinohanaa ja pik. Persesuojaus, mikä mä oon opettanut teille. Ja sieltä. Rystyltä uunii, siellä lepä. Tosta persesuojauksesta vetäminen rystylle tai kämmelle tuot laidasta vastareesta, niin toi on tosi hyvä. Tosi hyvä maalinteko tontti kanssa. Ja sä saat just sillä persesuojauksella sopivasti niin suojattua ton kiekon vastustajalta pois, kun se yrittää tulla taklaamaan. Vihulla on ollut puolet enemmän kiekko kuin mulla, mutta ihan 3-0. Ja näin, riista. Vastustaja turhautuu täältä tulla. Tehdään taas persekääntö, kämme.
Nyt otti kaveri manuaaliveska. Aika hyvä oli. Silloin kun tuotatte noita manuaaliveskoja, niin just läpärissä käyttäisin. Silloin käytätte sitä divea, flying bowcheckia, hyppäätte kaverin jaloille, tai sitten välillä otatte tuolla just manuaalisti, jos arvelette, että se menee johonkin, vastustaja menee johonkin kulmaan. Tuossa oli hyvin pelattu vastustaja. Ja se tiesi, että mä menen kämmenellä, niin otti vaan veskariin. No. Edelleen mä en tuu kertoa teille noita näppäimiä tässä videossa, kun mä kerroin ne kaikki näppäimet siinä. Noin kuukauden takaisessa videossa. Löydätte sen tältä kanavalta. Se on just tärkeää kans niinku hiffaa sun vihu vahvuudet ja heikkoudet. Tätä ei vastaan, mä edes yritä ottaa sitä riistoa, koska mua ei jännitä yhtään, jos se hyökkäysalueella pyörii. Joitain vihuja vastaan mä yritän olla aggressiivisempi viivan päällä, jos musta tuntuu, että se saa hyökkäysalueella jotain aikaa. Mutta tää ei saa, niin mä voin olla niin passiivinen kuin mä haluun tossa noitten riistojen kanssa. Otetaan siitä. Thornton loi McKinnon. Ja viivan päällä riisto, Hana, Kutcherov, McKinnon. McKinnon on niin nopea, että se pääsee yksin tonne. Taas pelasti manuaaliveskarilla. Te saatte tuolla manuaaliveskarilla pelastettua noita varmoja maaleja, kun te tiedätte. Toskin on helppo lukea, että mä menen kämmenelle loppujen lopuksi. Vastustaja ottaa sen manuaaliveskarilla pois. Joo. Mylly pyörii vaan. Aika kivalla muuvilla. Mä käytän tosi paljon tuota laidasta, tuota L2 suojausta. Edelleen minkä mä oon opettanut teille. Ja sitten siitä kun saa käännettyä toiselle tolpalle. Ja näin. 4-0 rekordi. Come on, hei. Vitsi on hyvä fiilis mun pelistä. Totta kai vastustajat kovenee mitä pidemmälle mennään, mutta hyvää tekemistä ollut. 5. vihu. Barre 92. Alright. Pinssin paidat päällä. Tämän pelin jälkeen ollaan neljäsessä matseista pelaat. Ei vitsi tää iso kaukalo. Tää pitäisi kieltää hutista lailla tää Eurooppa-kaukalo, mut ei, näin. Sieltä aloituksesta suoraan Joe Thornton. Mutta aloituksen jälkeen, ja saatte pakeille kiekon, mä yleensä laitan pakki sentteri. Voitte myös mennä pakki laitaan tai pakilla vaan nostaa itse. Mutta joka tapauksessa te pääsette aloituksen jälkeen, jos saat suoran aloitusvoiton pakeille tai sidonnasti saatte kiekon, niin vastustajan pakit niin on aika seisovilla. Niin te pääsette tolleen suoraan hanattamalla. Pari syötöltä ja sit ite vaan viemällä, niin aika hyvin yllätetty. Näytän uudestaan, nyt mennään laitaan ja tuolta vaan. Kato kun noi pakit on liian ylhäällä, noi bottipakit. Sitten on kiinni. Ja Kutcherov, Noi, kaveri antaa vihu. Tuon takia se ei aina kannata laittaa peli. Vaikka. Ja viivan jälkeen Hanaa ylöspäin. Vedetään sitä tommonen matala. Mulla oli 2-1 tuolla maali edessä. Niin noi matalat tuolta kulmista, varsinkin vastareista, niin noikin välillä, jos te ette löydä syöttöä, niin on hyviä. Koska noikin oikeeseen paikkaan, niin riparihan on pöntössä. Katsotaan mitä tää vastustaja tekee, jos mä puolustan samalla lailla. Yrittää saman tien tulla. Mut heti paljon aggressiivisemmin kuin toi äskeinen vihu. Joo, täältä tulee heti. Just nopeet ratkaisuja, niin mä en nähin niinku, tiedätkö 5 pelaajalla samalla lailla rytmittää tai päästä tuohon keskelle. Hyvä riistä. Sitten isketä. Tuot vihanaa vaan, kato se pääsee tuot noin ja nyt tehdään häkki. Noin, pikku kämmerystykämme. Veskarin, kunhan te saatte poikittais siellä läpärissä. Oli se sit kämmerystykämmen. Ihan perus joku liikutte vasemmalle ja vedätte rystylle. Menette oikealle, tiedätkö? Ei se tarvii noin vaikeet olla, mutta pikku sivuttasliikkeen veskarilla, niin käytännössä ihan sama mitä te teette NHL26, niin kiekko on maalissa. Mut vastustaja lähti pois ja hei, 5-0. Hyvä tahtiin mennä. Mä laitan muuten tähän. Ja jos nää nyt on mun viimeiset huttipelit, niin MM-skava paida vuodet 2022. Tulee tämmönen MM-skava fiilis taas näin. Hirveä hiki. Villipappa, alright. Ei vitsi, tääkin pelaa. Oikeesti hei. Kun te pelaatte tätä huttia, tässä teille viikki. Ottakaa nyt hemme. Ottakaa nyt pois tää oikeastaan. Iso lentokenttä kaukalla. Tää on niin epärealistinen. Ei liigakaukalot oo niinku, tiedätkö puolet isompia mitä nuo NR-kaukalot on IRL. Täällä on ihan perseestä pelata. No botit on niin muutenkin niin pihalle, niin sit kun sä laitat niille vielä puolet enemmän tilaa sekoilla, niin. Mut isoissa kaukaloissa, niin silloin vaan, mitä suuremman syyllä, niin toi liike on tärkeämpää. Koska on niin paljon enemmän tilaakin. YVlle nyt ei oo mitään oikein isoja vinkkejä. On vaan paljon enemmän tilaa tehdä kaikkea. Pääasia on silti se, että sä pysyt liikkeessä. Portta, otetaan tuolta Danne. Ehkä noit one-timerit voi kauempaa, varsinkin vihreänä. Sä saat niitä tosi hyvin auki YVllä. Nyt ei ookaan YV tänään, mutta kiekko liikkuu. Näin, mulla on täyspaine päällä. Tullaan tolla maalieduspyöräytyksellä ja kiekko uunissa. Sitten laitaan lättä, näin ja pulju menee. Ei mitään jalkaa. Silloin kun teillä ei ole jalkaa energiaa, niin silloin teette just noin. Toi nyt oli huonomman menetin, mutta älkää lähtekö pelaajalle ilman energiaa pusket tonne hyökkäysalueelle. Silloin te vaan menetätte kiekon ja sit vihu iskee vastaan ja silloin on ikävä tunnelma. Niin yrittäkää aina. Yleensä silloin kun mä lähden avaa peliin, niin mä vaihaan ne kentät. Just sen takia, että mä saan niitä uutta äijää. Mut sitten aina kun on paikka, niin tosiaan iske niihin vastareihin, jos on vähänkään vihreät. Mut jos se ei oo, niin silloin vaihti kenttä. Mä en silloin kun mä puolustan, niin mä en käytännössä ikinä vaihda ketjuja. Varsinkaan pakkeja. Pakkeja älkää vaihtako ikinä, kun vastustajalla on kiekko. Jos ne tulee niitä kohti, ne lähtee suoraan vaan vaihtoon, jos te vaihdatte ne. Ne ei niinku yhtään lue sitä peliä.
Hanava, just näin. Ja Hanalla. McKinnon, on toi siis, tää on ihan käsittämätön. Eihän mulla tämmöstä McKinnonia ollut mun jengissä koko vuonna. 92 McKinnon. Tää McKinnon Kutcherov Thornton kenttä on kyllä dominoinut. On dominoinut tää alkuchamps. Siellähän ne seinälläkin on McKinnon ja Kutcherov. Aika hyvä. Aika hieno oli. Katso tossa. Hyvä. Hieno maali. Okei, vihu lähtee. Tulee kyllä nopeet pelejä nyt, 6-0. Niin, tää on tämmönen simppeli asia. Mikä mun mielestä kaikkien pitää tietää. Kun te tuutte laidasta, tuutte keskelle, niin kuin mä sanoin, tää on tosi vaarallinen veto tästä rällälle, kaikki tietää se. Niin yleensä, jos vastustaja antaa se eka, niin se ylireagoi sitten. Tässä vastustaja heti, ottaa keskustaa, noin. En mä ois varmaan päässyt, no ehkä mä olisin päässyt vedolle, mutta silloin te voitte niinku rupeta kusettaa sitä. Eli menette kämmenelle, sit takas rystylle. Noin. Niin nyt on niinku kaikki auki sitten. Nyt sit jää takatolppa auki ja... Noi on niinku vaarallisempi juttu NRistä. Jos teillä on joku tietty juttu, mitä te teette tosi hyvin, mikä on vaikea estää, sit keksitte siihen samaan juttuun niinku jonkun yhden variaation. Ja teette vaikka niitä molempia väliin ristiin. Niin sitten vastustaja tässä 1v1 tilanteessa vastustaja ihan pihaa taskumalekkaan keskellä. Ei vitsi, se välillä vetää, välillä se tulee takaisin. Niin sit se jää seisoo tähän ja sit niinku te voitte tehdä käytännössä ihan mitä haluatte. Anna armo, iso emme. Silloin oli, silloin oli joku 98 Dupontti, täällä oli näitä 95 plus pelaajia. Miten ihmeessä noit saa, siis herra jestas. Sairasta. Mun mielestä EAN pitäisi kieltää lailla yli 95 overall pelaajat. Niitä ei saisi olla hutis ollenkaan, ei missään vaiheessa vuotta. Ja pilatan peli. Kaveri halusi vielä, että mä annan armoa nimen perusteella. No niin, nyt pitää olla fokus. No niin, keskusta tiiviinä, just näin, ja blokataan. Sitten isketään vastaan. Saadaan se riisto, niin McKinnon. Siis tää McKinnon on niin elukka, se tulee täältä ja laittaa siihen Dauktille ja on nättiä. Jos tossa olisi ollut lefti-äijä, mä olisin aina vetänyt one-timeri. Mutta eihän se niinku raitiäijällä mee. Niin toi on tosi hyvä, varsinkin kauempaa maalia. Niin sit menette takas sinne etukulmaan, missä syöttö tuli. Veska liikkuu, se ei kerkeä liikkuu enää takaisin. Toi toimisi kyllä niinku ihan leftinkin äijällä. Tietyissä tilanteissa. Mutta totakin te voitte viljellä. Jos teillä on aikaa viedä takas sinne puolelle, missä syötätte, niin harvoin veskari kerkeä noin. On se teema. Mösserille. Oho, vedetään ihan levy. Mä en ole noista harhautuksista puhunut. Mä lähtökohtaisesti sanon, että eihän mä täskään pelissä oikein, tai täskään videossa tehnyt oikein mitään muuta kuin suojausta vaan ja L2. Noita perusharhautuksia niin tarvii tosi harvoin. Ehkä jossain 1v1 tilanteesta voitte käyttää niitä tai näin, mutta niitä ei käytännössä tarvii. Ei ne oo kauhean käytännöllisiä oikein missään tilanteessa. Sä pärjättää perussuojauksella, niin kaikista pisimmällä. Tietenkin sä voit välillä yllättää vastustajaa ja onhan näitä silleen niin, kiva tehdä, mutta ei niistä käytännön hyötyä ole. Tai tosi harvoin. Ei. Nyt pitää mennä alas, Daukt. Okei, miten mä en saanut toi kiekkoa pois? Mä olin just sanomassa, että nyt mä käännyin just oikeeseen aikaan niinku omiin. Että mä sain ton Dauktin tohon. Mulla oli maila tossa. Miten mä en saanut toi kiekkoa pois? Ei pokee osu tai toi manuaali. Mä haluan maila. Kutcherov. Mä näen vaan. Ja sitten me tullaan täältä. Mekin osataan iskeä vastaan. Ja takatolppa. Hieno syöttö, terve! Tos taas, feikki keskelle, heti takas laita. No jo niin pahoin, kun sun vastustajan on käytännössä pakko ottaa se keskusta veke. Kusettaa noissa tilanteissa, niin kuin mä oon puhunut, niin se on niin vaikea puolustaa keskeltä aika kivasti. Tai vihu kyllä ylipelaa aivan täysi, pikku L2-suojaus ja näin. Siellä lepää. Toi L2 niinku harhautuksista, jos ton nyt harhautuksista laskee, niin toi L2-suojaus. Niin toi on. Peli kuin peli, niin tossa pikku L2-suojaus. Väistetään se poke sieltä tai taklaus, mitä ikinä olisi tullut. Ja sit kämmenelle. Kiekko uuni. Ja nyt on kiire. McKinnon, en mä tohon ei kerke. Nyt pitää kato. Sieltä tuli dive. Just noin. Sit välillä tietenkin vastustaja välillä pääsee läpi, niin sit pitää just manuaaliveskarilla yrittää pelastaa. Ja tai sit vaan bottiveskarilla toivoo, että kiekko ei mene maaliin. Ettehän te aina voi ottaa manuaaliveskariinkaan, koska silloin vastustaja tietää, että se on tulossa. Tarssa. Nyt oli aika nätti läpisyöttö. Terve. Yritin sitä räpylää hakea. En olisi päässyt ihan täysin suoraan läpi tästä. Miten nyt vastustajan koko aika läpi yhdellä syötöllä? Daali. Hyvä. Ei jumalauta. Ton takia ette heitä sitä kiekkoa peliin. Ai, mitä mä teen? Sitten vaan rantainen. Nyt tää suorahana pois. Näin. Ja sit vaihdetaan hyökkäin. Nyt ei viho pääse mihinkään. Se ei oo tosta... Se voi kerran sadasta mennä tosta jonkun jalan kautta, mutta jos kaveri yrittää asettaa 4 äijän läpi keskelle, niin se nyt harvoin toimii. Ja nämä jutut, mitä mä opetan teille tässä videossa, niin hauska juttu on, että ne ei NRistä, varsinkin nämä tietokoneihin liittyvät jutut, niin ne ei ole muuttunut niin kauan kuin mä oon pelannut. Esimerkiksi noi botit jäätyy sinisellä tai vastahyökkäyksi. Ne on ollut 15 vuotta, kun mä oon pelannut, niin aina sama.
Et tietyt jutut tässä videossa, ihan sama pelaatteko te mitä NRiä, niin toimii. Sitten on tietenkin näitä tän NR-spesifi juttuja, esimerkiksi toi räpyläveto, raitiailla ja TMS. Tai toi yksi muuvi läpärissä. Mut suuri osa näistä jutuista toimii kans ihan sama mitä NRissä pelaat. Ja tää liike on kans yksi. Liike kiekko liikkeelle, niin tää nyt ei... Eihän se jääkiekkopeli siitä nyt mihinkään muutu, että... Ja samalla liiarrelätkästä ei pitää olla liikkeessä. Jengi sanoo, että NR ei ole realistinen. Joo, tietyllä tavalla, totta kai tässä on peliolemassa elementtejä, mutta tommonen perustiaksä syöttely, milloin sä syötät, milloin liikut. Ja semmonen pelin ajattelu, niin se on mun mielestä ihan samaa kuin oikeassa lätkässä. Mä oon 100% sitä mieltä, että tää nostaa sun hoki-IQta ja joo. Sä tarvit oikeat hoki-IQt tämän pelin pelaamiseen. Sitten siihen saat noit peliomaisia elementtejä sisään, niinku vaikka tää L2-suoja tai noi tietyt NS-glitchimaalit tai tiedät noi tietyt paikat, mistä menee sisään. Niin sit sä oot aika valmis pelaa tätä peliä. Nyt on muuten takis auki. Nyt oli, ai vitsi mikä seivi. Nyt oli vastustajan ikävä tilanne. Se jäi tohon keskelle. Se joutui yksin puolustamaan tuota mun Dauktin vetoa ja sit Tevo. Niin mä katoin kun mä ottaa pois ja sit mä tein sen mikä jäi auki. Mä työnnän tän, katsotaan. Noin. Näin. On nättiä. Ja Jack Eichel. Mäkin yritin työntää. Vastustaja itse asiassa työnsi takaisin, mutta toi on noissa työnnöissä hyvä. Jos sä työnnät takaisin, niin silloin sä oot itekin siinä ajoissa. Ja heti, aina kun työnnät, niin R2 yrität heti ottaa haltuun ton laitahyökkäin. Saman tien ja tulla sillä manuaalisesti tohon. Sit sä kerkeät noihin irtokiekkoihin, noissa sidonnoissa. 3-2, nyt on paha. Eka otetaan tää vaarallinen vastari pois. Jep, pakilla just näin. Ja sitten vihu pyörittää, niin otetaan laituri haltuun ja me blokataan tää. Me ei blokattu. Oli vaan maskissa. Toi on tosi, jos puolustaa keskeltä tiiviisti, niin toi on se huono juttu, mitä voi käydä. Et jos vihu saa noit vihreät one-timerit TMS ton maskin läpi, tai blokin läpi, niin sittenhän noi on vaarallisia. Mut toi pitäis kyllä suurimman osa ajasta sä kyllä blokkaat sen tossa, kun yrität olla linjalla. Butcherov ja näin. Nyt mä oon ottanut pakkia ollenkaan. Noissa vastareissa, jos sä pääset hyökkää takakarvaan, niin se on kyllä paras. Kato näin. Sitten noin botit jää tohon alle. Tietenkin jos sä pääset takakarvaan, niin otat sen pakin haltuun. Ja näin. Läpi vaan. Rider. Hyvällä maltilla. Nyt on vastustaja taas aivan liikaa juttui puolustettavana. 3-2 maali ja mä voin kusettaa, että mä menen keskelle, mä voin mennä takaisin. Siellä on 2 syöttösuuntaa auki. Mikki oli keskellä, Teemu takiksella, vihu pyöriä siellä. Näin. Vähän kusetat vihuu. Ja pienellä siis maltti on yksi tärkeimmistä jutuista NRissä. Sä et laita sitä ekaa passia, minkä sä näet. Varsinkin noissa tilanteissa, missä sulla on paljon tilaa. Sä vähän kusetat vihuu, laitat vihun miettimään ja... Niin sit aukeaa se kaikista varmin tontti. Ai, toi oli paha. Kato, kaveri sai heti ton paki, tai ton laituri haltuun tosta noin. Otan keskeltä vaan. Mä annan sen vetää niitä viivakuteen. Ja blokkaan, ja kato, näin. Mä luotan, että mä saan noin blokattu, vaikka se teki sen yhden. Laitakin. Tää on kyllä tässä iso, siis tää iso kaukalla. Sulla on niin paljon vaikeampi puolustaa täällä, kun on niin paljon enemmän tilaa. Saakkeli. Vihreä meillä on blokilla, ja sitten kyllä te tiedätte mitä mä oon. Heti kun blokki, niin kääntää. Saman tien kääntää. Näin, ja Hanna, käytetään suoraan vaan. Ja sit viivan jälkeen sul menee pelaaja tonne ylöspäin ja se olisi pitänyt olla maalissa. Nyt olis tontti. Pitäisikö vetää? Hyvä haku. Yritin sen räpylälle, mistä mä puhuin. Ja yksi juttu, milloin väliä tässä pelissä? Maski. Jos toski oli oma pelaaja veskan maskissa. Noi maskit vaikuttaa yllättävän paljon veskareihin. Ne voi päästä aika ihmeellisiäkin vetoja viivasta. Tai vähän kauempaa, jos siinä on pelaajaa maskissa. Oma tai vastustaja. Niin kannattaa kyllä viljellä noita. Mun mielestä se vaikuttaa, se on ihan suoraan koodausprosentti, että veskari reagoi. Jos on joku maskis, niin ne reagoi. Onko se joku 20% huonommin tai jotain tämmöstä. Olisiko keskellä? Ja nyt on kyllä Matthewsilla tilaa. Mut me venataan vielä. Siellä se Eichel olisi ollut. Toi oli vähän tommonen, että olisiko Matthewsilla pitänyt vetää 50-50. Monet on varmaan sitä mieltä, että on. Mut siinä, jos mä olisin saanut tosiaan Eichel, niin se olisi ollut sit varma takatolppa. Tuossa on niinku tommonen oma. Siis mun mielestä mun paras juttu pelaaja on aina ollut maltti. Että mä löydän yleensä aina sen täydellisen spotin. Enkä ota sitä ekaa vetoa. Mut tietenkin on joskus sitten itelläkin esimerkiksi tilanteita, että olisi ollut veto ja sit hakee sitä täydellistä ja sitten saa oikein sitten saa mitään enää. Sitten saa vetoa ollenkaan. Se on vähän kaksipiippunen juttu. Mut toi on ollut se oma pelifilosofia aina, että ottaa sen täydellisen tontin. Sitten just ei voi aina yrittää ottaa täydellistä. Välillä tietenkin pitää vetää oudoistakin kulmista. Otetaan tää viiva, se menee varmaan tonne pakille. Jep, ja nyt mä otin sen. Nyt oli niin selkeä, että piti manuaalisesti ottaa toi pois. Ja pulju. On. Easy time, Jesse, easy time. It is. 20-0, Jesse, it is time. Sitten vaan alas. Vitsi kun, sä et voi, toi on tosi vaikee. Tällä isolla kaukalla sä et pakea voi puolustaa noita laitoja. Liian paljon tilaa oikeasti vastustaa. Sun on melkein pakko yrittää ottaa hyökkäällä tää keskustelu. Oho, ohjuri maali, noita kyllä harvoin näkee. Mut noille ei voi mitään siis.
Oikeesti. Ei ollut vihreä veto, Berardikin oli aika pidetty tossa ja boti ohjuri, niin... Tiedätkö se joskus NRissä vaan pitää syödä paskaa ja mennä eteenpäin. Syödään paskaa ja mennään eteenpäin. Se on kanssa NRissä tärkeää tietää, että välillä tulee tilanteet, millä sä et voi tehdä mitään. Ja se pitää hyväksyä. Se kaikki tietää. EA-peli, NR, FIFA, mitä te pelaattekin, niin välillä sattuu niinku juttuja, mihin te voi vaikuttaa. Ja sit se vaan... Niin pitää yrittää olla välittämättä vaikka kuinka vituttu. Nyt on 2 minuuttia kellossa. Nää on semmosia tilanteita, riippuu kuinka kusipää sä haluat suoraan sanoen olla, niin kannattaa vaan yrittää pitää kiekkoa täällä kulmassa. Ja jos on joku turnaus, niin mä aina. Minuutti jäljellä, mä johon maalilla tai 2, niin mä vaan pidän tätä kiekkoa. Näinhän se on sama kuin futiksessa pelatiin erä futista, jengi menee kulmalipulle. Se on käytännössä sama juttu. Pelattu ajan pois. Silloinhan vihulle ei mitään chanssia voittaa näitä pelejä. Se on vielä niin vaikea karvaa tässä pelissä tuolla puolustusalueella. Sitten jos haluaa olla ihan täysin fair play ja näin, niin sit sä yrität tehdä maalia, vaikka johat peliä maalilla ja vaikka näin. 10 sekkaa kellossa. Eihän tommossakaan vedossa ole mitään järkeä. Muutenkin toi on hauska. Mua siis vastustaja nyt ei varmaan kerkeä enää. Mut mua on siis aina, varsinkin silloin kun mä pelasin turnauksista, niin mua on siis kritisoitu niin paljon, että mä niinku ns rägään ja pelaan aikaa ja pidän kiekkoa tuolla kulmassa. Mut siis jos te pelaatte oikeasti lätkää, sä kilpailet jostain, sä pelaat vaikka 10 tonnista. Minuutti jäljellä. Sä johat maalilla. Miksi ihmeessä mä yrittäisin tehdä maalia? Mä voin pitää kiekkoa. Kertokaa mulle. Jotkut rakee siitä, että joo, mikä pelle, bla bla bla, mut kuuluu asia. Kyllä mä siinä tapauksessa hyväksyn, en mä niinku normihuuttipeleissä. Mä en kauheasti tee, koska eihän toi kivaa oo, mutta jos oikeasti ultimaattisesti haluaa voittaa pelejä, kun on viimeinen minuutti peli lopussa, sä johat, niin silloin sä pidät kiekkoa hyökkäysalueella niin pitkään kuin mahdollista. Se on paras tapa voittaa. Ja tässä on just tää ehkä, missä videopeleissä just jengillä menee vähän sekaisin. Et haluatko se niinku, jotkut pelaa huvikseen, jotkut pelaa kilpailuisesti, jotkut pelaa rahasti, jotkut tiedätkö näin. Niin, sit nää kaikki asiat vähän tietyllä tavalla sekoittuu toistensa kanssa. Mullakin on juttuja, vaikka jos te ootte mun Hutti-liveen seurannut, tai ihan sama mitä Hut Champs. Mulla on keinoja, mitä mä käytän turnauksessa, mitä mä en tuu ikinä tekemään normipeleissä. Esimerkiksi toi kiekon pitäminen johdossa. Siis jos on turnaus, niin mä niin kuin oikeesti pidän sitä kiekkoa, niin kun tulee se A-luokan tontti. Ja niin, mä oon voittanut 6 Euroopan mestaruutta 7. Se ei NRis toimi. Hei, Jerska 2022. NR Suomen mestari, pudottanut silloin semifinaaleissa. Tää on muuten kova peli. Siellä on 97 Marlowe, 97, joo, no okei, nyt tulee kova peli. Sielläkin oli noita 95. Niin NRissä se tasaisesti voittaminen ei toimi, jos sä et ite niinku rajoita niitä riskejä, mitä tästä pelistä tulee. Noniin, sit mennään hei. Jerskaa vastaan. Nyt on kova matchup. Miten mä sanon tähän? Nyt otetaan fokus. Nyt mä oon vähän hiljempaa nyt tämän pelin, koska tää voi ratkaista aika hyvin. Tuleeko joku 20-0 vai ei. Mä käytän näitä samoja juttuja, mitä mä oon puhunut teille, varsinkin puolustuspäässä. Tietenkin vastustaja on nyt parempi osa erilaisia maaleja. Mutta vastari. Me isketään vasta. Ja me laitetaan rystylt sisään. Ai vitsi mikä save. Joka toi on joku maali. Siis jengi yrittää tuolta nollakulmasta vetää. Mä itse sitäkään tiedä tota. Mä oon pelannut tarpeeksi. Mutta mä oon nähnyt ton, että pari kertaa menee sisään, mutta en täsmälleen tiedä miten toi pitää tehdä. Ai. Päästiin vihun liian vaarallisesti tuolta laidasta. Toi on lähet maalia pöksyistä. Noit kanttaan kanssa viljellä. Tuot nollakulmista pikku liikan veskarille vedät pöksyistä. Toi menee pienesti kulmista sisään. Teemo, hyvä alku. Nyt vastustaja vaihtaa, niin mä isken päällä. Jep. Silloin kun vastustaja vaihtaa hyökkäysalueen, niin kannattaa yleisesti olla aika agre. Sillä ei tietenkään tukea silloin. Hyvä kuutti, mitä ei mennyt. Vihotti rällän pois, niin piti hakea kilpeä. Kyllä se kilpikin on hyvä, jos on hyvät tontit, pääset hyvällä pelaajalla vetoon. Ei mä siitä. Toi menis rällälle, mutta toi kilpipuoli on NRS paljon parempi veskari. Joo, kyllä tää suomaa, kun tulee kärkipelaaja vastaan hullulla jengillä vielä, niin tässä on ehkä se isoin syy, miksi niitä 20-0 ei ole esimerkiksi tullut nyt viime aikoina. Varsinkin kun mennään huttiin, no mullakin on totta kai hyvä jengi, mutta ei mulla mitään niinku 97 verralle joo. Niin, jos tulee pelaaja, jolla on vaikka 3-kertaiset tunnit suhun verrattuna, tääkin on entinen Suomen mestari, niin kyllä se vaikeeta on. Kyllä mä silti sanon, että mä pystyn matchaa ketä vaan maailmassa vastaan. Jos niinku mä laitan ne samat tunnit sisään, niin ei se niinku... Mulla on kuitenkin toi peruspeli kuitenkin semmoisella tasolla, että tämänkin pelin mä pystyn ihan hyvin voittaa, mutta kyllä mä niinku altavastaaja on näihin matseihin tällä hetkellä. Puli. Kerralla maltilla. Vedetään vihreä tillikka. Hyvä ohjuri olemassa.
Ja nyt on takis. Hienon näköinen, mikä koppi. Hyvä peli hyökkäyssuuntaan. Tää kaveri juoksee aika paljon. Sama. Me pysytään ihan sama kuin vähän huonompi pelaaja vastaan. Sama toimii parempia vastaan. Siis pysyt liikkeessä, pidät kiekon liikkeessä. Ei ne prinsiipit muutu niinku yhtään mihinkään. Hieno. On nättiä. Nyt on ollut ihan loistava tää toinen erä. Tää iskä se maali. Ja vaihtovilppi. Tää oli tää, mistä mä puhuin aiemmin. Sitten kaveri tulee. Noin. Toi toinen erä. Kaveri laittaa laitaan riiston jälkeen ja sit sieltä tulee joku 95 nopeus äijä, niin nois vaan pitää. En mä tiedä. Eihän ton menetyksen jälkeen, niin tossa ei oo oikein mitään tehtävissä enää, mutta toi vaan pitää tiedostaa. Okei, no nyt oli ihan täysin masu. Mutta niin kuin mä sanoin, toi räpylä kuti, ja ehkä toskin oli vähän maskiin, mutta noi rällä kudit. Ja toi nopea veto X-Factorikin toikin aika hyvä tossa pelissä. Rällälle, raiti äijällä. Ai 3-0. Nyt otetaan aikalisä. Aikalisät NReissä, niin mä sanoisin, että EA sanoi, että ei oo momentumia. Mut mun mielestä aina kun sä otat aikalisän, peli resettaa samaan momentumiin, mitä oli ennen matsia. Tää on mun foliohattu juttu, mut mä oon pelannut tätä NRiä kauan ja näin mä ajattelen itse. Kyllä niinku, jos kaikki, jotka on pelannut NRiä tietää, että välillä menee helpommin sisään tai välillä onnistuu jotkut jutut ja niinku tuntuu, että vastustajalle pomppii vaikka kaikki. Jos tää on semmonen fiilis, ottakaa aikalisä. Mä aina uskon, että tietynlainen momentum niin on tässä matsissa. Ja tietenkin aikalisä, niin resettaa noin energiat. Katsotaan toimiiko. Nyt oli huono. Noi selän takaa passit, ne oli ennen hyviä, mutta nykyään niin noi lähtee liian hiljaa. Eikä oikein tarkkoikaan. Joo, ja toi pöksymaali, mistä mä puhuin. Haastava, kun ei saa päästä vihu tonne, eikä sitä oikein keskellekään. Tää vaan yrittää. Varsinkin viivan päällä, niin parempi pelaaja vastaan pitäisi enemmän yrittää saada se kiekko veikki. Väärystää, mulla alkoi niin hyvin tää erä. Oli monia paikkoja 1-0 ja nyt tää repes sitten. Ja sieltä tullaan taas pöksyistä. Ei saakka. Noniin, mutta tässä näyttää näköjään miten vastustaja tai tässä pelissä voi tehdä maaleja. Toi Pedardi näyttää aika sairaat kaverilta. 5 ollaan perässä, mulla on nää passiiviset takut, niin nyt pitää ehdottomasti laittaa kaikki vaan Ageraksi. Ageraksi toivoo parasta. Ja nyt pitää vaan niinku mennä maaliin kohti ja tehdä aggressiivisia ratkaisuja. 5 maalia kuitenkin. 25 minä kellossa. Se on ihan mahdollista tehdä, mutta totta kai nyt pitää ottaa sitten vähän enemmän riskiä. Mikä toi kuti on? Näköjään tosta etusesta pystyy painaa tuolla raitin äijällä. No joo, mä voisin lähteä tästä pelistä pikkuhiljaa 6-0. Kyllä mä oon ite sillä mindsetilla aina näissä ääripeleissä liikkeessä, että jos peli on ohi, niin se on ihan ok lähteä. Tästä nyt ei ole kyllä. Tätä ei jää vastaan tällä joukkueerolla, niin nousemassa kyllä ikinä. Mä kerran tein Champsissa. Tätä ei jää vastaan 6-1 comebackin. Nyt ei oo boss 2021. Joo, mä lähden pois 7-0. Tää oli hyvä opetus. Ei saakeli. No joo, en mä tiedä mitä tosta pelistä nyt jää käteen. Niin, ehkä vastustaja vähän yllätti noin pöksymaaleilla. Onnistui kyllä ihan joka juttukin. En tiedä, ei tuntunut noin huonot pelit kuin 7-0. Mulki oli hyviä tontteja varsinkin sen toisen erän alkuun, mutta kyllä vastustaja ansaitsi voiton tosta. Onko tällä hetki aikaa puhua Logitechin Astro A20X pelikuulokkeista? Nimittäin tää on Logitech ja Powerin mainos. Mä oon nyt parin kuukauden ajan käyttänyt näitä langattomia kuulokkeita mun sisällöissä ja mun lempijuttu näissä kuulokkeissa on tää mikin laatu. Et sä tähän hintaluokkaa löydä tän tason mikkiä mistään pelikuulokkeesta. En oo ainakaan ite vielä löytänyt. Mä voisin ihan hyvin käyttää tätä mikkiä mun sisällössä pöytämikin sijasta. Sä pystyt yhdistämään nämä kuulokkeet myös PlaySynciin, mihin sä saat yhdistettyä molemmat sun PC-audion ja pleikkari-audion. Ja sit sä voit vaan nappia painamalla vaihtaa, että kumpaa sä haluat kuunnella. Koodilla Easy4NC 10 € alennus näistä kuulokkeista tai mistä vaan ensin suosittelemasta Logitech G-tuotteesta Powerin verkkokaupassa. Jatketaan video. Noniin, Mr. Botfin. Toi oli selkeästi, noita X-Factoreitkin niihinkin kannattaa kiinnittää huomioon. Toi Pedardi, mikä oli äskeisellä vihulla. No, se näytti kyllä aika sairaalta. Noniin, sitten bounce back tää 7-0 jälkeen. Veljet ei ollut valmiita äskeisen peliin. Naulataan nyt silti, ai saakeli. Ja mulla on se eka champsi 17-3. Siitä paremmaksi nyt pitää ainakin saada. Ai. Kyllä tää huomaa, kun rekordi kovenee, niin vihutkin kovenee. Sehän on tää champsien idea. Nyt pitää kerää itsensä. Nyt on vihut tehnyt 8 maalia putkeen mua vastaan. Etukulma. Noin. Noi etukulmat siis, sä pystyt noista nollakulmista ihan pienillä feikeillä tai jopa suoraan vetämällä, niin
niin yllättää kassarit noista etukulmista. Ja sit kaikki juttuja ei voi vaan opettaa, että niinku ite testaamallakin sä löydät noita jotain kulmia. Niinku esimerkiksi toi äskeinen vastustaja teki etukulmasta maaleja niinku kulmista, mistä mä en tiennyt, että menee sisään. Niin noita kannattaa just ite kanssa testaa ja katsoa mitä vastustajat tekee. Toi vihreä one-timer, vitsi noi uppoo kyllä hyvin. Älä menetä siinä. Viivan päällä on huonoin paikka menettää, koska silloin vastustaja pääsee just noihin vastareihin, mistä mä puhuin teille. Niin viivan päällä kun meette, niin siinä pitää olla aika varovainen. Yritätte just liikkua ylöspäin ja välillä jos olette menettämässä, niin hyvä vaan heittää syväänkin. Ei vitsi, siitä kun olisi saanut riistä. Nyt mä rupeen vähän turhautua, kun nyt on vähän huono putki menossa, niin sit mä rupeen juokseen. Sitäkin tää käy mulle tosi hyvin. Tosi usein. Mä tiedän, että pitää puolustaa tietyllä maltilla, mutta silti mä lähden juokseen. Vaikka tää nyt on ihan uusi peli kuin se äskeinen. Ei tässä pidä juosta, tää on tiukka peli. Vähän niinku turhautunut jo viime pelistä, sit menee uudestaan pelaamaan. Semmonen mentaliteetti, missä pelaat on tosi tärkeä. Jos on semmonen fiilis, että nyt menee huonosti, niin yleensä silloin ei saa pelata. Tai joku pieni breikki tai joku tekee oikeasti aika hyvä. Tää on mun mielestä NR ja mun mielestä kilpailu ylipäätään jo puolet henkistä. Oli se sitten oikeat urheilua tai e-sportsia tai peliä tai shakkia tai ihan mitä vaan. Sun fiilis vaikuttaa niin paljon sun ratkaisuihin, mitä sä pelaat ja teekö sä fiksuja juttuja vai tyhmiä juttuja. Nyt muuten tullaan. Hieno. Ei saake. Ja sieltä laitetaan. Hieno vastari. Siitä mä hain takaviistoa ja takas etukulmaa, mistä mä puhuin aiemmin. Ja nyt vaan pomppasin ripari tuurilla tonne takatolpalla. Nyt on täyspaine vihulla. Täyspaineessa, niin mun mielestä silloin niin puolustat vaan keskeltä. Sun pelaajan kunto menee saman tien. Ihan turhaan sä menet tonne kulmiin niin kuin yrittää mitään riistoja. Sulla on pelaajat heti nollilla. Sitten täyspaineessa niin yrität vaan, heti kun saat kiekon, niin yrität purkaa. Yleensä vastustajat tulee täysillä päälle, niin kuin pitääkin just noin. Kun on täyspaine, koska sun pelaajat noin nolla energioissa, niin täällä on vähän ikävä pelata. Toi on muuten ehkä typerin juttu, mitä on lisätty tähän NRiin toi täyspaine. Ei vitsi vaan vihaan Eihän siinä ole mitään logiikkaa, että yhtäkkiä joku virtuaalinen mittari menee päälle ja sun pelaajille menee energiat nolliin. Toi oikeesti niinku aika käsittämätöntä. Siitä mä tykkäsin, varsinkin silloin kun se tuli ja niinku tietyssä määrin, että se pakottaa vähän aggressiivisempaa peliä puolustusalueella. Se on niinku se ainoa positiivinen juttu tossa täyspaineessa. Täyspaineella kanssa, niin kattokaa veskarin energia. Yleensä kun on täyspaine, niin veskarin energia aika nollissa. Niin aina kun veskarilla on energia nollissa, vetäkää matalia kuteja ja vetäkää ihmeellisistä paikoista. Veskar kun on energia nollissa, te näette sen mittari kuitenkin tässä pelissä vastustajan veskarin energiaa, niin niillä on hitaammat reaktiot, ne päästää enemmän ripareita, ne voi liikkuu hitaammin. Kaikki vedot on tuplasti vaarallisempia kuin veskarilla nolla energia. No niin, nyt mulla on vähän puuttunut tää hyökkäyspäin sykle, mitä mulla oli ekoispeleissä kokonaan. Juu, kiekko liikkeelle, miehet liikkeelle. Ja Roinikki. Pitää päästä kulmasta, eikä nyt oli 2 äijää tossa, eikä päässyt mihinkään. Hieno, vitsi mikä. Se oli taas toi toisen erä. Pelaaja vaihto. Nyt. Siellä on takatolppa. Ja tää Matthewsin kuti. Liike on aina hyvä. Hyvä kuti. Näin. Nyt on kääntynyt otepelistä mulle. Tää vihu vähän hallitsi tuota alkupeliä. Nyt kääntyy takas voittamattomalle päin. Pitääks vaihtaa Huttetiimin liu. No. Siinä oli maski ja ohjuri. Oli hyvä toimari. Noilla ohjureilla niin et sä voi oikein. Mulla on äijä tossa. Niin paljon vaarallisempi juttu, mitä sun pitää käytännössä katsoa. Niin mun mielestä tässä pelissä noin niin low percentage, että jos noi ohjurit menee, niin sitten ne menee. Oi, nyt mä sain väärää äijä haltuuhu. Onneksi ei mennyt keskelle, ei vetänyt rällälle. Vaihtovilppi. Hieno. Vitsi mihin tonttiin. Ja Kutcherov. Kutcherov on se! Hyvin pelas manuaaliveskalla vihu. Kutcherovilla meinas loppuun jalka, mutta onneksi mä sain ton riparin. Se kävi vähän tuuri. Kato. Ai. Mut hyvä Kutcherov, sai se siitä. 3-3. Tää on tiukka matsi nyt. Ja liikettävää. Ei saakeli. No joo, mäkin sain sillä manuveskalla ja samalla se pomppasi tohon. Ville Koivunen hattutemppu vihul, terve. Aika eläin. Noi on pahoja oikeesti. Hyökkäyspyörityksistä tai tossa viivalla menetät ton kiekon. Niin mä sanoin teille tossa video alussa. Vastaan. Siis meet suoraan, laitat pystyyn ja meet suoraan. Ei vaan, vaikka sulla on pakkien nousu nollissa, niin noista vaan kaikki saa noista tilanteita. Kaverikin yritti vaihtovilppiä, mutta nyt tossa oli niinku huono paikka tehdä se. Mulla oli kaikki pelaajat alla. Niin että sä silloin voit tehdä tota. Sunhan pitää tehdä toi silloin, kun mulla on niinku pelaajia ylhäällä. Noniin, mut nyt on 2-2. Kutcherov ja McKinnon. Tästä aukee tontti. Just näin. Hieno maltti ja löydettiin sen takatolppa.
Mut käytännössä vastareista, niin sä meet tonne nollakulmaan, sieltä isket noit pöksyhäkkejä tai mitä ikinä meet maalin taakse, tai sit sä leikkaat keskelle, tai sit pakotat noit pakiksi. Ei nois vastareissa vaan, et sä, jos vastustaja pelaa noin hyvin, et sä, sama kuka sä oot, niin ei noit voi puolustaa. 4-4, 13 minuuttia kellossa. Jes, tiivis vaan. Nyt on vähän staattista. Joo, ei, jotenkin nyt, siis liikuin, mut käytännössä oli niin selkeät, mihin mä olin menossa koko ajan. Ei se ollut noin ennalta arvattava. Mäkkin. Anaa vaan. Nyt saadaan riistä, niin mennään toiseen suuntaan. Tätä mä oon sanonut. Silloin ei peruutella. Näin. Menetään vähän viivan päälle, mutta ei haittaa. Meillä on hyvä maltti. Okei, nyt otetaan vaihto. Mulla on ihan hapoil hyökkää. Nyt mä otan taktisen. Mä menen pakilta ajan tänne syvään, niin täältä on vaikeampi ottaa mut kiekkoa pois. Mulla ei ole mitään apuja, mutta mulla tulee kohta noin äijät tuolta. Niin nyt 30 sekkaa kellossa. Mä en halua antaa vastustajalle enää varsinaisella peliajalla mahdollisuutta. Niin mä haluan nyt ratkaista pelin. Niin yleensä mä pelaan sekunnit loppuun, jos haen sen yhden chanssin. Se on vähän niinku ilmanen chanssi sitten voittaa tää peli. Mut siitä voi käydä noin. Oi. Hieno, onneksi mä pelastin ton pokella, vähän ylipelas. Niin toi viimeinen, mä selitän yleensä mitä viimeisellä minuutilla mulla käy päässä. Mä mietin viikalla minuutilla sitä, että okei, että jos mä pidän sen kiekon viimeiseen vetoon, niin sit vastustaja ei voi ainakaan voittaa varsinaisen. Niin mä niinku ajattelen niitä. Ja sit mä saan kuitenkin mahdollisuuden sillä viikalla 50 sekunnilla voittaa sen pelin. Et toi on vähän sitä niinku riskien minimoimista, mistä puhuin aiemmin. Totta kai sit jos on varma chanssi ennen sitä, kun sä pyörittäis lopussa, niin silloin se pitää käyttää hyväkseen, mutta yleensä mä yritän just mahdollisimman vähän jättää kelloa vastustajalle, jos mä en saa sit vikalla hyökkäyksen maaliin. Mut sit tietenkin jos sä sekoilet ja sä niinku liikaa rupeat pyöriin, niin sit käy noin. Siinä on haittapuoletkin, mutta mä oon niinku, sanoisin, että 10 turnauspelejä voittanut tolleen just lopussa. Mä venään sitä viimeistä hyökkäystä. Ja jatkoajalla pitää uskaltaa tehdä ratkaisu. Se on ihan turha pyöriä liian pitkään. Totta kai kiekkokontrolli on tärkeä, mutta se on tärkeä kanssa sit, kun on avoin paikka, niin et liikaa pyöri. Pitää uskaltaa tässä ratkaisu. Nyt mun puuttuu se liike, mistä mä puhun. Ei tää voi olla niin vaikea. Voi. Menetin viivan päällä ja se kostautui. Olipa huono. Nyt oli niinku kyllä hyvä esimerkki jatkoajalle ehkä siitä, mitä ei kannata tehdä. Mä kyllä tässähän mä yritin syöttää, täällä oli aivan vapaa daukti. Tohonhan mä yritin laittaa. Et aika pienestään se oli kiinni, ehkä rystillä olisi jopa pitänyt laittaa. Mut viivan pään noin menetykset ja isket pystyyn, niin noi on paha. Sitten mä vähän liian riskillä hain tästä Kutserovilla. Mulla on saman tien pitänyt luistella omiin, niin tyhmä peli ja yksi liike McKinnoni vastaan, niin se riitti. Voi, 2 häviö putkeen. Tää on kyllä lopettava setti, jolla ainakin niinku mun mielestä. Voitte kertoa kommenteissa, mitä ootte mieltä. Alright, kukas sieltä tuli? Migrated Oster. Noniin, kamo. 3 peli putkeen ei hävitä. Suomen Chicago vastasi, terve. Mulki ollut niinku tapana, että mä oon siis loistava tekee comebackkeen ja jos nyt yhden pelin häviää, niin se nyt ei kauheasti vaikuta. Mut sit siinä vaiheessa, kun rupeaa tulee muutamia häviöitä putkeen. Tää on vähän se mentaali, mistä mä puhuin. Se on aina jotenkin, mä oon jotenkin ihan rageessa, sit loppuu fokus ja nyt niinku 100% fokus alusta asti. Mä vaihan kanssa yhden jutun. Mulla on hyökkäyspaino ollut aggressiivinen, se mennä, että sun pakit nousee vähän enemmän. Nyt on tullut liikaa läpäreitä viime pelissä, niin mä vaihan sen normaalille. Mun pakit ei pitäisi nousta niin paljon. Se meinaa myös sitä, että mun hyökkääjät ja pakit ei samalla lailla liiku ylöspäin, mutta ehkä nyt tällä hetkellä on tärkeämpi välttää nuo vastarit omiin. Hyvä maltti siihen McKinnonille. Toi on aika samantyyppinen syöttö, mitä mä hain siinä jatkoajalla äsken. En vaan saanut lapaa. Nyt oli tietenkin vähän enemmän tilaakin. Tosta aika lailla tosta viivan tuntumasta, sul välillä noin hyökkäät leikkailee noihin väleihin, niin jos sä saat siihen, niin sä voit saman tien vaan vetää sen. Omista lähtiessä. Tos kun pelaajat on, noissa on laitalätyt hyvin. Sä näet tossa, että Roinik menee tuolla pakin takana, niin sit heität lätyn sinne, niin se saattaa aina läpi. Roinik. Ja nyt tuli vähän huonompi vihu vastaan taas. Mä mietin, onko tässä nyt mitään, mitä mä oon nyt käynyt läpi, mitä me ei silleen olla puhuttu. Kyllähän tää 1v1 on loppujen lopuksi aika niinku suht simppeliä, vaan tämmöstä pelin lukemista ja tiettyjä asioita hyväksikäyttämistä ja välttämistä. Ja niin, no avaukset joo. Mä pelaan tosi paljon pakki. Monet on varmaan huomannut. Ihan vaan se, että mä saan niinku pakettia auki ja sit mä etin väliin. Ja just sit kun löytyy väliin, niin sit sä menet hanalla tai uudella syötellä. Et sitä mä teen avauksissa tosi paljon. Ehkä me voitais puhua, miten trappeja vastaan kannattaa pelata. Katsotaan jossain vaiheessa. Tällä jäljellä nyt on niin avonainen puolustus tässä vaiheessa. Tätä ajaa vastaan ehkä puhuta siitä. Oho, mitä tapahtui? What? Mä tarviin melkein uusina tosta, en mä voi selittää tota millä. Mut come on hei, 18-2. Nyt se pitää ottaa, hei mun pitää nyt. Come on hei, pitää olla 18-2 kunnossa. Ei saakeli. Yleisesti kyllä täytyy sanoa siis, mitä Champseen niin pelattu verrattu viime vuosiin, niin, tai pelannut, niin tuntuu, että taso on mennyt ihan sikana eteenpäin.
Mutta kaikki osaa tietyllä tavalla nämä pelin niin jutut nykyään. Tietenkin kun jengi tekee kontsaa, striimat, Twitchiä, TMS. Sitten just vuosien varrella, niin ei tässä pelissä oikein ole mitään salaisuuksia enää tietyllä tapaa. Ja tuntuu, että kaikki osaa vähän pelaa ja... Sit onhan se nyt fakta, että mä oon ite huonompi. Mutta ihan sama jengi varmaan sanoo, että mä oon washed. Ei voittaisi enää mitään, jos olisi turnauksia. Tietenkin, no eihän sitä tällä hetkellä, onhan se nyt tällä hetkellä pakko sanoa, että näinhän se on. Mutta, samaan aikaan, niin mä uskon kyllä 100% siihen, että jos mä laittaisin Allin tähän, niin kuin mulla oli monta vuotta. Samalla tulisi vaikka MM-skaba, ja ne oikeesti yrittäisi voittaa, niin mulla olisi erittäin hyvä chanssi siihen. En mä usko, että se mun maksimipelin taso on yhtään niin kuin hävinnyt siitä. Tietenkin sit kun pelaa vähemmän TMS, niin kyllähän se nyt näkyy tällä kentällä. On se nyt fakta. Pelaat Biaprota ja franchisea avaat kerran 2-3 viikossa hutin, niin eihän se nyt voi olla näkyvä. Mutta eikö se just oma fokus on just mennyt? Munhan duuni ei se ole enää NRS-kilpailu. Eihän NRS ole enää turnauksia. Jengi haluaa katsoa mun kanavalla enemmän Biaprota ja franchisea, ja se on fakta. Mä haluan keskittyä paljon enemmän IRL-videoihin. Ne on vetänyt tosi hyvin. IRL-lätkää mä oon ihan rakastunut siihen tällä hetkellä. Niin ei oo vaan semmoista aikaa huttia. Ja sit silleen, että oman egoni takia, kun mä näitä huttipelejä sillä samalla lailla hinkkaisin, että mä saisin niitä 20 nollia. Siis onko se niinku se syy tällä hetkellä? Sehän se olisi. Koska ei oo niinku mitään turnauksia, mitä vaan tässä kehityt tai... Yritän vaan avaa just tätä omaa niinku mentaaliprosessia, missä mä oon tällä hetkellä. Ja pitää priorisoida. Jos mä tätä IRL-lätkää pelais, niin sittenhän kerkees huttia pelaa kevyesti, mutta... Jotain nyt pitää ottaa pois ja kyllä tää hutti on semmonen. Kyllä mä annan EA:llekin vähän sontaa siitä, että mä en ymmärrä miksi hutti on semmonen. No rahahan ne tekee niillä uusilla korteilla ja uusilla kemiasysteemeillä ja näin, mutta mä en ymmärrä miksi hutti on semmonen, että tätä pitää koko ajan pelaa, että sä pysyt yhtään kärryillä. Se olisi kiva, että mä pystyisin just pelaa huttia 2. Sanotaan, että sä pystyisit pelaamaan kerran 2 viikkoon. Ja... Ui. Mäkin oon kuitenkin 200 euroa tähän huttiin käyttänyt alussa. Että sä saisit alus vaikka kortteja, mitä voisit sit käyttää kuukauden myöhemmin. Mut jos sä käytät vaikka pelialussa ATM rahaa tähän peliin, niin sit sä et yhtäkkiä kuukausi myöhemmin tee niillä parhailla korteilla oikeastaan mitään, mitä sä voit siinä vaiheessa saada. Jos te ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Mä haluaisin, että huttikin olisi tämmöstä, sä voit vaan... Ei mene semmosesta, tieksä... Niin kuin mä sanoin aiemmin, puolittaisesta duunista. Jos sulla ei ole yli 10 tuntia viikossa käyttää huttia, niinku ihan minimissään, niin ei niinku... Tai käytä rahaa tähän joka viikko, niin eihän tässä niinku... Että sä pysy mukana tässä joukkueessa. Verrattuna niihin, niinku, jotka hinkkaa tätä peliä päivittäin. Eikä se varmaan niin pitäskään olla, mutta mun mielestä ne erot niinku pitäisi olla pienemmät. Mut mä en halua sulkea sitä paluut huttiin, tiiäksä. Jos nyt vaikka sanotaan näin, että me pelaa vaikka vuoden 2 vaikka 3. divaria ja sit lätkää ei yhtäkkiä tunnukaan kivalta. Ja mä haluan vähän niinku takas palaa juurille ja huttiin ja näin. No sitten mega back ja sit innostutaan taas ja näin. Ei vaan tällä hetkellä. Tällä hetkellä on semmonen fiilis, että tarvii jotain muuta. Ikää tulee ja kasvaa ja... Et sä samoja asioita haluat tehdä ikuisesti. Kuchero poikittais liikkeeseen puolet toiselle veskarille vedä takakulmaa. Se on räpylälle parempi, mutta toimii molemmin puolin. Ja hei, kun te ootte kattonut tämän videon, ja jos teillä ei jotain pelillisiä vinkkejä niin kysyttäväksi, niin kysykää ne kommenteissa. Jos mä en oo jotain käynyt läpi tässä videosta, niin yritän sitten kommenteissa jeesiä. Hienoa, lätty tohon. Tommoset lätyt on muuten tosi hyvin. Noit on ehkä vähän vaikeampi sitten tehdä ja noit pitää vähän opetella, mutta niinku tossa sen tietää, kun pelaa bottien kanssa tarpeeksi, että ei voi leikkaa tosta tuohon keskelle. Vaikka se näyttää, että se on sen botin kanssa samassa, mutta jos se on siinä takaviistossa, voit heittää vähän Tevon taakse semmosen pikkulätyn ja se saa ton kiekko ja kiekko oli maalissa. Ja noi lätyt on semmosia, että noi vastustajan AIt, tai AIt on aina jäätynyt lätyissä. Eli ne lukee sitä lättyä irtokiekkona. Sitä kannattaa katsoa hyväksi, jos mä heitän läty, niin noi vastustajan kaikki botit jähmettyy, kun ne luulee, että se on irtokiekko. Chris Kreider, pikku Toe Draggi. Toe Draggin käytöstä mä en puhunut mitään. Noissa, jos sä haluat tietyn vetoanimaation, pikku suojan tohon noin. Katsotaan, jos mä vältin tuota pokea, niin toi Toe Draggi on ihan hyvä ennen veto. Ja Toe Draggilla sä voit... Katsotaan, jos mä saan esimerkin. Sä voit yrittää niinku tästä keskeltä Toe Draggi ja sit heti veto. No nyt lähti rystyt, mut se lähtee tosta välillä kämmenet sillä Auston Matthews Bernard tyylisesti. Et ne ei oo niin käytännöllisiä enää kuin ne oli joskus, mutta hyvä tapa silti välillä yllättää vihu. Näin, 8-2. Puolisvälissä ollaan. Noniin, nyt 10 ottelun voittoputki tähän. Pystytäänkö me siihen? Pitää vaan, tästä tulee ole lisää kovia vihuja, tästä tulee ole lisää tiukkoja pelejä, nyt pitää vaan kääntää. Jaha, stepsipaidat, ei saa, ei me tepsillä hävitä. Xenomin rohakopla, ei tälläkin on toi 98 dupon. Puolisvälissä ollaan, let's go.
Tämmönen behind the scenes video, että mä pelaan samana päivänä nää kaikki pelit. Mä lähden tän pelin jälkeen tän tai seuraavan pelin jälkeen vielä treeneihin. Siinä on mun päivän breikki, mutta muuten vedetään kyllä ihan yhtä högata. Kyllä, Joe Thornton. Mutta tässä lämpii kato päivää edessä. Täytyy kyllä sanoa, että mun parhaat pelit oli ensimmäiset. Mulla on niinku itellä, jos puhutaan... nyt tulee mut pahan näköisesti. Niinku aina ennen turnauksia tai tärkeitä pelejä, mä pelaan 1 tai 2 lämpöä. Se on niinku itellä ollut se aina se paras mahdollinen. Aika kiva haku. Yritin vähän tommoista erikoista Toadregia. Koska silloin niinku mieli on virkeimmillään. Jotkut rakastaa sitä, että pelaa joku 10 peliä. 10 peliä ja sit on niinku ihan zones ja... Tiedätkö, ihan tatsi päällä, mut... Mä tykkään ite, että pelaa 1-2 peliä, saa vähän sitä tatsia, mut silleen, että mulla pysyy mieli virkeän. Et sulla pysyy se IQ. Pystyy ajatella vähän boksi ulkopuolelta ja niinku mieli käy nopeammin. Et musta tuntuu, että sit mitä niinku pidempään pelaa aina kerralla, niin sit ainakin itellä se vaikuttaa sille, että silloin rupeaa tekemään niitä samoja juttuja enemmän. Ja semmonen tietty visio niinku hävii tästä pelistä. Toi hyvän näköinen. Hyvä on. Kiire on. Toi on aika sairaan näköinen toi Demidovikin kortti. Toi on parilla ajalla ollut. Oliko toi joku 94 tai jotain? Mä niinku alkuun luulin oikeasti, että noi kemiasysteemit tuli, niin mä just ajattelin, että vitsi, jengihän on vähemmän noit hyviä tai samoja pelaajia silloin. Mut nyt niinku, kaikilla vähän hikeisimmillä vihokeita vasta mä oon pelannut. On Dubontti, on toi Nikishin, on toi... Mikä se venäläisen nimi, mitä mä äsken sanoin? Mä unohdin jo. Montreali. Mä unohdin oikeasti sen nimen. Ja Tortta. Niin nää kemiasysteemit, varsinkin tässä vaiheessa, jos niinku tulee tommosia niinku ihan boosti extra kemioita, että saat samat ajat 95 plussaa ja vaat ne tietyt. Ja sehän meinaa, että kaikilla on niinku samat pelaajat, jotka on pelannut vähän enemmän. Niin musta olisi kiva, että Hutis näkis pelasit eri joukkueet vastaan. Ja jos tohon EA:n pitäisi pyrkiä. Mä luulin, että nämä kemiasysteemit olisi nimenomaan tehnyt sitä, mutta... Niitä pitäisi välttää noita OP-kemioita, että pakko buildaa jotkut tietyt pelaajat. Siis EA:n pitäisi mun mielestä tehdä vaan niin, että niinku tiimeistä ja niinku maista tulee... Tiimeistä ja maista tulee pluskemia. Silloin jengi voisi rakentaa erilaisia tiimejä. Juno. Siinä olisi niinku meininki. Tai mitään semmoista elintärkeää. Maali nyt tulee Mäkkiin. No, ja rystyllä on se. Toi on oikeesti toi L2-suoja ja sit takakulmaa, niin toi on ihan törkeen hyvä. Kannattaa opetella toi. McKinnon on nyt molemmit puolit tullut. Vaikka tossa on toi 98 Dubotti, kato. Niin ei se saa sitä kiekkoa pois. Kun tossa suojaa perseellä. McKinnon, nyt on 3 äijää vastas. Nyt kyllä vihu pelas huonosti. Toi on niinku jos vastustaja tulee viivan päällä. Nyt on Thornton. Ei vitsi, olisiko toinen kulma ollut. Tolleen hanal päälle viivan päälle. Niin sit, jos tohon keskelle saa jonkun lätyn tai syötön, niin siinä on yleensä kyllä linja. Tietenkin tossa pitää olla varovainen, että sä et menetä sitä kiekkoa, koska sit tullaan täysiä omiin päin. McKinnonille. McKinnon laidasta. Oisko? Haetaan Thorntonille vihreä one-timer. Mä oon aika vähän noita nyt käyttänyt. Ehkä mun tyyli on muutenkin, että mä en niinku... Ihan liikaa noita vihreitä sillä... Mä enemmän haen ne one-timerit tosta ihan maali ees, niinku ootte huomannut. Mun mielestä ne on vähän parempia. Kyllä tuoltakin pitää vetää, jos on tontti. Hieno Potvin. Nyt on hyvän näköinen. Ja takakulmaa, just näin. Dennis Potvin. Veskakin oli vielä hapoilla. Pääsee noin läheltä vetää. Täyspaine päällä. Oli niinku koko kombo. Ihan sama kuka tos olisi vetämässä, niin toi menisi sisään. Toi on niinku, mä puhuin tosta YV-pelaamista aiemmin, niin YV noit vihreät kyllä kannattaa hakea. Koska sä saat tuot kauempaa käytännössä aina ton vihreän auki. Koska sulla on puolustavalla jengillä on vaan 4 pelaajaa. Ja sit just välillä, vaikka mä sanon teille, että pitäis niinku tehkää asiaa X ja kannattaa tehdä asiaa X, niin välillä pitää boksi ulkopuolelta hakea. Jos te haluatte vetää sen tuulimyllyn tästä viivan jälkeen, niin sitten vedätte sen. Ei sen kummempaa. Sehän tekee teistä niinku silleen omalaisen pelaajan ja... Hienon näköinen peli! Terve ja puljujuttu. Olipa hieno. Se oli yksi Champsen hienommista. Sehän tekee teistä ennalta arvattamattoman... Mikä? No ymmärrätte kyllä mitä tarkoittaa. Kun te välillä boksi ulkopuolelta teette juttuja. Kun saatte sen peruspaketin kondikseen, se on se teidän peruspeli ja sit siihen päälle pystytte rakentamaan just semmosia hienompia juttuja, niin siitä tulee hyvä. Nyt on muuten tullut ihan loistavia maaleja tässä pelissä. Hyvin ollaan vastareissa rakennettu, hyvin ollaan... Nyt on syöttöpeli ihan siis kondiksessa. Tuli parasta syöttelyä mitä tässä on ollut ja 5-1 johto hei. Hyvä. Hyvin parannettu omaa tekemistä noiden häviöiden jälkeen. Etupontti pitää olla kiinni. Herran jestas toi on nopea. No mitä okei, mikä toi oli? Joo mä voin kanssa opettaa teille, että sit kun te tarpeeksi paskan syötön laitatte keskelle, niin voi... Mikä toi oli? Fifast kunnon L1-3 on ihan ihme pomppu. Tätä mielestä siis joskus vaan
Mä puhuin siitä momentumista aiemmin, niin joskus vaan tuntuu, että kaikki onnistuu. Enkä mä sano, että ei se mun mielestä ole sattumaa. Mä oon tehnyt 5 maalia tähän peliin, mulla on enemmän momentumia, niin tällä hetkellä menee vaan nämä vedot ja kaikki todennäköisempi sisään. EA antaa boosteja. Ei ne ikinä myöllä sitä, mutta mä oikeasti vannon, että silloin kun sä oot tehnyt vaikka joku maalin, sä oot tehnyt pari maalia putkea, sä oot tehnyt jotain hyviä taklauksia ja asiat menee enemmän sulle päin. Niin musta tuntuu, että silloin sun botitkin pelaa paremmin, sulla menee paremmin sisään ja vastustaja sit päinvastoin. Siis kaikki, jotka on pelannut NRiä, niin tietää täsmälleen, mistä mä puhun. Siis oikeesti. Jos joku on sitä mieltä, että NRissä ei ole mitään momentumia, niin kertokaa mulle. En tiedä, mutta tästä tuli voitto. Hyvä. Joo, samaa ja vasta. Ruokakopla. Katsotaan lähteekö heti vai ottaako revanssi. No pari peliä ainakin toi normaali hyökkäyspaini toiminut enemmän kuin Agre. Ei oo tullut vastareita omi. Ehkä se on nyt meta tässä pelistä ja pelattelu Agrella. Tai täys kaikki peli taktiikalla. Hyvä koppi nyt. Nyt pitää mentaalisen kunto. Ei saa lähteä takki alkava käskeä, olikin selkeä voitto. Jokainen peli on erilainen. Ei voi olettaa, että tulee niin helpolla kuin äsken. Kupontti ei, siis herra, toi on aivan käsittämätön kortti. Siis mitä helvettiä. Oikeesti. Siinä vaiheessa kun kaveri tulee pelaajalle, joka on 10 overallia korkeampi kuin muut, niin tolleen viiva yli, sit sulla on pakki. Niin mä en oikeesti tiedä mitä tossa pitää, niinku mitä mä neuvon tossa ketään niinku tekemään mitään. Varmaan vaan luistelet omaa maalia kohti mahdollisimman paljon, siis niin. En mä muuta tohon keksiä. Rukoilet kaveria tän maalia. Hei vitsi. Kiire. Kato, nyt mä oon ihan helisemässä yhtäkkiä tähän toiseen peliin. Tätä mä meinaan, kaikki pelit on ihan erilaisia oikeesti. Äsken mä sain momentumin heti, tee ekalla vedolla maali, se vaikuttaa aina ja... No ja tästä näin. Mut joo, vaikka mä puhun näistä momentumeista kaikesta. Mä uskon, että ne on tässä pelissä. Mut silloin, jos te oikeesti haluatte voittaa mahdollisimman paljon, niin älkää ikinä miettikö sitä asiaa. Paitsi ottakaa aikalisä, jos tuntuu, että menee huonosti. Mut muuten älkää ikinä miettikö sitä. Muuten te menee paketti ihan sekaisin josta. Oi, miten toi meni jostain nollakulmasta? Siis oikeesti joku rystykämme vai etukulmasta, niin veskatiin vai. Mäkin on ollut ihan eläin tässä Champsissa. Mut niin, että jos te rupeatte niinku joka pelissä miettiä, että ei vitsi vastustajalla on momentum, sen takia mä pärjään, niin sitten te ette keskity siihen omaan tekemiseen. Et älkää, vaikka mäkin nyt puhun, että tässä pelissä on kaikkia momentumia ja kaikki, älkää miettikö sitä oikeesti. Keskelle ja rällälle. Tota mä oon puhunut teille, toi on paha veto. Nyt jotenkin röpöttää tää puolustus. Ei vaan niinku, en saa niinku hommaa tiiviiksi tällä hetkellä. Ja sitten riistoja toiseen suuntaan, 5 sekkaa erä, koppimaalit on aina. Ne on vihulle ärsyttäviä. Ja pulju, oi, koissa nyt ristolla, sulla on aika seksi. Okei, tää ei ollut hyvä erä. Kupontti. Ei saakeli, kiinni vaan. Tulee viiva, jep. No. Ai, toi on mun mielestä niin ärsyttävää, että noi menee sisään ilman maskia ja kaikkea, mutta toi on tää peli. Kyllä siinä tais vähän maskia olla. Ja saa vaan antaa vihulle seuraava. Ja pulju. Vaan fokus tähän omaan tekemiseen. Otetaan Dunnille sieltä. Ollaan kuitenkin viime pelin perusteellakin näki, että me pystytään kyllä hyökkäyspäässä luomaan käytännössä ihan mitä vaan tätä ei jää vastaan. Perusprinsiipit kuntoon. Kiekko liikkeelle, pysyy liikkeessä ja pulju vetää tolppa. Joo, me ollaan täällä selkeästi tätä ei jää vastaan, kun ollaan maalin takana, niin sit on vastustaja ongelmissa. Niin pieni kierto maalin taakse, näin. Se on nyt koko aika mulle nämä samat jutut. Sitten vaan keskeltä. Tästä tulee tää ongelma passiivisessa pelissä. Sitten kun te ootte häviöllä, niin että te ette voi liikaa antaa vastalle kiekkokontrollia, mutta peli on vielä paljon jäljellä, niin mä en nyt ole muuttamassa kyllä mitään. Ja ylipäätään, se on hyvä agressa. Et silloin, jos te pelaatte ns pelaajia vastaan, jotka ei tee myös yhtä taitavia kuin te, niin tehän vaan turhaan niin passiivisella pelillä annatte teidän vastustajalle kiekon näin ja pyörii tuolla. Jos mä olisin agrempi, niin eihän se varmaan ikinä saisi noita tontteja niin samalla lailla. Mut kun ei tääkään, mun on kyllä pakko vaihtaa agre, eihän mun puolustus toimi ollenkaan tällä hetkellä. Nyt on jotenkin ihan huukaan. Nyt on ehkä aikallisenkin paikka, otetaan pullille tohon noin. Thornton. Ja Thornton kääntää. Taisi mennä jostain mailasta, mutta noin lähelle kun maaliin pääsee, niin sit voi kimmota. Okei, mä laitan vähän nyt karvausta. Musta tuntuu, että tätä ei jää vastaan omissa, niin mä en voi olla passiivinen. Tää löytää jotenkin. Tää vastustaja pysyy hyvin liikkeessä, tekee simppeleitä ratkaisuja, niin se löytää niinku välit tuolta passiivisesta puolustuksesta. Niin laitetaan vähän agrempaa. Mä laitan puolustuspaineen normaaliksi. Ja tää voi vastustajakin yllättää, että mä tuun yhtäkkiä sit päälle, kun en oo tullut. Tiedäks? Onhan sekin. Se on välillä tosi hyvä vaihtaa kesken pelin niinku ihan täysin sun pelitapa. Ja Teemu Hanalla. Sulla on vaan toi perkeleen Nikishin vastas. Ei se haittaa.
No, kyllä se näköjään haittaa. Ja Dupontti. Pakis kiinni, en mä saa sitä kiinni. Tää on tää, kun sä rupeat pelaa agremmin, niin sit aukeaa nää vastarit. Perkelee. Onpa jotenkin, tätä mä sit sanoin. Äsken oli ihan ylijuoksu ja nyt jokainen peli on erilainen. Vielä on pitkää peli jäljellä. Se pitää myös muistaa, että kesken peliä ei saa turhautua. Kaikki on aina mahdollista. Mä oon nähnyt NRS niin ihmeellisiä juttuja, että 6-7 maalin takaa pelissä voi tulla. Todistetusti. Nyt on takatolppa Matthews, mikä koppi. No niin, nyt pelataan Champsen paras erä ja me otetaan comeback tästä pelistä. Tää Vihu käyttää tosi hyvin noita nopeet pelaajia hyväkseen. Mulla on niinku viivan jälkeen, niin mä en vaan niinku oo päässyt tohon. Joo, nyt mä en kyllä. Mä haluan antaa sen pyöriin nyt, kohan mä olin johdossa liikaa Mäkkin. Ja mä tuun taas samalla muuvilla. Hyvän siis toi on ihan sairas toi L2-suojaus ja takakulma. Siis toi on ihan käsittämätön oikeesti. Sä pääset joka kerta tuolla tulemaan. Mä laitan trapin takaisin. Musta tuntuu, että mä avaan jotenkin vielä enemmän tilanteita. Jos mä yhtään karvaa. Tää vaan... Joo, jotenkin olla. Jotenkin puolustaa. No. Ja nyt paine. Nyt pitää iskeä paineella. Hyvä. Ja näin. Vaikka sulla on trappi, niin sä pystyt silti manuaalisesti vähän karvaan noitten menetysten jälkeen. Viiva. Nyt olisi muuten ihan vapaa. One-timeri, hyvä. Ja Ottingeri, mikä kop. Hyvin luotu tilanne. Noni, kamo. Nyt tää kääntyy meille. Ja takas siihen, just näin. Siis tuot kulmista jatkuvasti saadaan tilanteita. Nyt mä isken sinne kulmiin. Ja mitä ei Matthews saanut? Herran jestas. Ja nyt isketään vastaan. Tuo oli huono menetys siltä. Ja Pasternak ihan täydellä hanalla vaan laidasta. Ja keskellä. Ja keskellä. Ei vitsi, mitä ei Pasta tehnyt. Olis vaan saanut siihen räpylä ylös. Mitä toi lähti alas toi kutiin? Ei, miksi mä päästän ton Dubontin tohon? Nyt oli ihan törkeä iso. Tää jätkä pelaa jotenkin, siis tosi simppelisti, mut niinku... Hyvin, että välillä lähtee toi viivaveto ja välillä se nostaa ite tuolta. Vähän vaikea, kato, tekee eri juttuja, niin vaikea pysyä messissä. Ei vitsi, siellä oli takis. Nyt tarvis vähän malttia ite, liian nopea ratkaisu. Ei mä vaan se... Mulla on vaan vaikeuksia pysynyt pakeilla noitten hanatusten perässä. Okei, mä en kerran edes reagoimaan tuohon mitenkään. Aloitus häviöstä. Nopea veto ja rällä ylös. Tuo rällä ylös tuolla nopea veto ja X-Factor, toi on kyllä sairas. Ja tulla, mulla on jotenkin fiilis, että mä teen tämän comebackin vielä. Hieno maltti. Ja nyt se takis. Ihan loistava, mut noista paikoista pitää tehdä, jos haluaa voittaa. Kyllähän se jostakin noista se maali pitää pystyä tekemään, jos haluaa pärjätä. Ja nyt pulju. Teuvo. Mä sain ton hitaan vetoanimaat. 2 minuuttia. Nyt oli Hassi. Ja Teuvo. Ja Teuvo. Ja Teuvo. Noni. Kamo. Kuka uskoo vielä? Vastallakin on ollut monta tontteja tässä pelissä. Tässä vaan tehdä. Just näin. Tosta kun mä osaisin se pöksymaali. Ei oo hallus. No niin, nyt tää. Joo. Vihu pelaa kelloa ihan fiksusti. Ei vitsi, kun se olisi osunut mailaa. Läpi ajois ollut. Ei mitään, Vihu pelas kelloa, niin toi boksikin on ihan hyvä. Nyt on tärkeä aloitus. Mulla ei oo vaan mitään Teemu Selänne aloittaa. Tää ei oo kyllä paras äijä tähän näin. Hyvä on. Ja Aavel tulla. Aavellahan on paljon vaikeampi puolustaa ollut aina. En mä pääse mihinkään. Liian vähän aukkoi tossa. No, häviö tuli. Ai. Mut toista näkyy, kuinka erilaiset pelit voi olla. Äsken 6 rakekuitti ja sit häviö. Perkele. Mut mä en voi tarpeeksi korostaa tuota vastahyökkäysten puolustamista ja vastahyökkäyksiä. Se on niinku oikeesti 90% tästä pelistä. No 90%, mut kuitenkin niinku iso osa. Kuinka hyvin sä käytät ite vastarit hyväkseen ja kuinka hyvin sä puolustat niitä. Jaha, Toronto-paidat vastassa seuraavaksi. Siellä on näköjään noita samoja 92 kuin mulla ei ole noita 95 plussia. Se on aina kiva nähdä ennen matsia. Noni, taas häviön jälkeen. Miten pystytään bounce backkään? Ja takis. Hyvä, ei herran jestas, mikä save. Siis tää on oikeasti, toi on niin tärkeä, jos sä saat ekasta vaiheesta NRistä maalin, niin sit kyllä hommat lähtee yleensä rullaa aika kivasti. Siis toi viivan jälkeen vastareiden puolustus. Oho. No, mutta aika tärkeä maali Vihulta saada takas. Mut yllättävän kaukaakin tässä pelissä pystyy kyllä tasaisesti tekemään noita uuneja. Se on nähty. Mut niin, piti sanoa, että vitsi tarvisi itekin apua nois
niinku joku voisi opettaa, mitä noita vastareet puolustetaan. Aikoinaan noit pysty, mutta täällä uudella tämmöisellä tietyllä hanatusmetalla ja jotenkin miten tää peli on toiminut viime vuosina, niin mulla on ihan törkeän vaikea puolustaa noita. Tässä tullaan tähän, että en mä oo ketään vastaan pelannut, joka niinku osaa niinku oikeasti aina puolustaa noita vastareita. Se tuntuu, että se on vaan tää pelin mekaniikka on vaan niin semmonen, että ne vastarit. Se pitäisi vaan välttää, että vastustaja ei pääse niihin ollenkaan. Mut sillä, että onko se mahdollista? Mullahan nyt kaikki trapit ja edustasuojaukset ja pakin nousut nollissa ja jos mä en niinku silti pysty niitä välttämään, hyvä mäkkiin. No. Ehkä se, miten sä pystyisit välttämään, on niinku kiekon kanssa pelaamisella, että otat kiekon kanssa vähemmän riskiä, mutta et sä välttää niitä viivamenetyksiä ja jotain huonoja vetoimista, kiekko kääntyy toiseen suuntaan, mutta et sä voi niinku jokaista ikistä tilannetta kalkuloida kuitenkaan lätkäpelissä, lätkästä teemässä. Kyllä niitä vastareita nyt aina tulee. Mutta jollain tavalla pitäisi keksiä niinku, mietitään jos nyt tulisi turnaus ja mä olisin pärjää siinä, niin toi olisi se ykkösjuttu itselle. Miten puolustat vastareita? Miten vältät, että pääse tai vihu ei pääse vastareihin? Hieno. Alright, hyvää settiä. Tässäkin heti. Kaikki maalit vastareilla ja. Tai no, 2 viimeistä. 3-1. Mä en nyt tiedä, puhuks mä liikaa vihulle liikaa noista vastareista, mutta en mä tiedä, mun mielestä saa peli vaan niin paljon pyörii noitten niin ympärillä. Jogurttitykki. Alright. Noniin, mulla on parempi jengi kuin tällä ajalla. Täällä oli 90. Tuota. Niin jengästä ylipäätään, niin mä en niinku missään nimessä väitä, että mulla on huono. Eihän mulla ole huonoa joukkuetta. Mutta tässä pelissä on kyllä tällä hetkellä mahdollista rakentaa. Varsinkin noista ykkösviittiöistä noilla kemioilla. Tai muutenkin noilla kemioilla paljon paremman jengin, mitä mulla on. No niin, mun mielestä se on näkynyt noissa tietyissä häviöissä noi tietyt pelaajat, millä vastustaja pystyy pelaamaan. Hyvin vihu syöttelee. Mä tykkään mitä vihu pelaa. Mutta tää on just, tiiäksä, jos sulla ei oo, esimerkiksi tällä ajalla oli 90 niinku parhaat pelaajat. Sitten kun sulla ei oo semmosia nopeat pelaajia tai yhtä hyviä pelaajia, sit sun pitää enemmän just tulee lyhyt syötöllä ja se on vähemmän sitä, että kaikki muuttuu vähän niinku vaikeammaksi. Eli jos mä McKinnonilla pystyn luistelemaan pakista ohi, niin sit kun sulla on se 89 rantainen, niin sä et pystykään. Sitten pitää miettiä vähän eri tavalla, miten niistä pelaajista pääsee ohi. Niinku kaikki paremmat vedot ja paremmat taklaukset ja nää, niin ne nyt on ihan niinku... Niistä tulee suht pientä hyötyä. Mut toi nopea... Ui vitsi mitkä save, terve. Se nopeusero on semmonen, mitä ei kyllä niinku pysty matchaamaan. Itse asiassa aika jännä, se menee suht samalla lailla, miten toi IRL. Ai hieno maali. Miten toi IRL-kehitys lätkän suhteen kehittynyt, et onhan nopeus koko ajan tärkeämpää luistelu oikeaskin lätkäs. Mutta toi on 2 ykkösissä loistava. Mä oon puhunut tästä ennenkin. Kämmen feikki, pakki niinku friisaa tohon tai pokettaa. Sit sä vedät rystyltä tosta nollakulmasta ton syötön. Toi on ollut mun ykkösjuttu tehdä 2 ykkösissä niinku monta vuotta. Jengi jotenkin, vaikka ne tietää, että ne tulee, ne aina reagoi tohon kämmeneen. Se on jännä. Rystyltä, hieno passi. Kutserov on pari ihan kiva syöttöä laittanut ja... Tai itse asiassa Matthews laittoi ekan, mutta 2-0. Näin. Kyllähän niin kuin näissä häviöissäkin niin pystynyt tekemään kaappeja. Mitä mä noissa 2 viime häviössä niin tein itekin 4 maalia. Ei oo vaan pystynyt puolustamaan. Tietenkin Jerskaa vastaan jätin nollille. Hyökkäyspeliin mä oon kyllä tyytyväinen nää chancet. Mä tykkään kyllä miten tää vastustaja pelaa, syöttelee aika paljon. Mut tässä on ehkä tää, että... Tommosta syöttelypeliä, vapait linjoi. Tai niinku hyvä haku, hieno, siis mä tykkäsin ihan sikavihuhausta. Mutta noita ei palkita enää samalla lailla. Tommosia niinku hienoja syöttöpelejä ja tommosta syöttöä. Se on enemmän sitä niinku suoraviivasta, tiiäks. Suojaat vähän ja sitten ajat maalille tai vedät jonkun pöksyvilpin tai etukulman tai pakotat tai vedät viivavedon tai ranteen keskeltä ja... Se on jotenkin... Ennen niin noit syöttöpelejä, niin noit palkittiin, tiiäksä, enemmän. Se on sääli. On musta paljon hienompaa katsoa, miten toi vastustaja esimerkiksi pelaa. Mä tykkään ihan sikana. On musta tosi paljon, miten mä niinku tykkäsin aikoinaan pelata. Et just aika vähän suorahanatusta ja paljon niinku, etsii aina sen nopea tai niinku seuraava äijä ja syötön kautta. Ja ennen vanhaa ei ollut mitään vihreitä one-timereita ja veskat liikkuu hitaampi one-timereihin. Ja jos sä sait syötöä lavattua one-timerin kauempaakin, niin se meni suoraan sisään. Ja sit Kutcherov laidasta ja takatolppa. Taas tuolla L2-suojalla. Ehkä tosta olisi itekin voinut Kutcheroville mennä. Ja nyt se räpylälle vaan. Okei, no mä yritin varmaan 2 kertaa vetää. Molemmilla kerralla mä menetin kiekon ja otin vaan takaisin. Mut lähtökohtaisesti... Älkää ikinä syyttäkö, niinku, jos te häviitte, niin joo, ei ollut momentumia. Älkää ikinä syyttäkö sitä. Silloin te kuulostatte ihan niinku... Tiiäks. Pitää katsoa peiliin. Jos te häviitte, niin iso pelivika. Miten te siellä pelaatte?
Tietenkin välillä käy huonompi tuuri ja näin, mutta ei sitä jaksa kukaan kuunnella, jos jengi jaksa valita paskasäkä tai mitä ikinä. Mitä kiinnostaa. Mitä enemmän te keksitte niinku ulkoisia tekosyitä häviöille, niin sitä vähemmän te kehitytte, koska ettehän te kehity, jos te luulette, että pelaatte täydellisesti ja EA:n takia vaikka häviitte. Mutta se on kyllä tosi tärkeä tiedostaa niinku syyt, miksi te hävitte otteluita. Siis ettehän te silloinkaan muuten kehity. Mitä te teette huonosti? Miksi? Niinku vaikka tänään, miksi mä hävinnyt mun pelit? Vastahyökkäyksen puolustaminen. Okei. Jes, mitä fiksiä näihin on? Se mihin mä en voi vaikuttaa on se, että mulla ei oo parhaimmat pakit verrattuna noihin tiettyihin kortteihin. Senkin kanssa pystyis niinku ihan varmasti pystyis silti nää munkin pakeet puolustaa paremmin noita tilanteita, mitä mä oon puolustanut. No, okei. Oli muuten ihan käsittämätön maali. Mun ei pitänyt tehdä yhtään tuota movia, mitä mä tein, mutta oli ihan sairas. Noniin, 6 peliä jäljellä. Mä tuun treenien kautta ja sit jatketaan. Ja, noniin, sit mennään. Treenien jälkeen en mä ois suihkus käynyt, siis kello on 9:30. Mulla oli tossa jäsenliveä välissä ja mä söin ja musta tuntuu, että nämä viimeiset HUT-pelit, niin tämmönen soijanen minä, niin sopii aika hyvin tähän. Muutenkin nämä HUT-pelit niin hikisiä tällä hetkellä. Tai ainahan nää on. Mulla ei muuta rekordia ruudussa, pitää saada sehän 11.3 tällä hetkellä, mutta tehdään tästä häkki. Lähdetään tuolla vihreällä hakemaan. Siis tässä videossa olette hyvin nähnyt. Ja tässä. Ei jumala, vitsi on nopea äijä ja Kutsenov. Tos mitä mä puhuin, siis tos pitäis saman tien kääntyä tuolla pakilla. Tos me puhuttiin paljon tossa. Tai ollaan puhuttu paljon tässä videossa. Mut en mä, sekunnin myöhässä pakin, niin sä oot heti jäljessä. Se on ihan käsittämätöntä. Toi on ihan sairasti, toi on niinku... Pakkien nousu on nollissa ja ne on silti ns noin ylhäällä. Toi on vähän rasittavaa kyllä. Mä toivoisin, että NHL palaisi joskus siihen, että se ei olisi pelkkää tätä suora luistelu, koska kyllä te nyt ootte nähnyt, että tähän tää on tällä hetkellä. Siis, miten mä teen maaleja, mitä vihut tekee maaleja, niin se on käytännössä tosta suoraluistelusta melkein joka kerta. Jotenkin välillä osaa kokkaa vastareista tai näistä alueella oloista jotain, mutta... Ja sieltä vaikka tommonen, toi oli itse asiassa aika nätti. Vihreä one-timeri tuolta pienestä kulmasta. Toi on yksi juttu, mitä mä oon viljellyt nyt siitä viime vuodesta eteenpäin, kun on tullut noin vihreät one-timerit, niin laidasta noita vihreitä. Nostat pakilla keskelle ja jos tuolla on vihreä one-timeri laidassa, niin kannattaa kokeilla ehdottomasti. Noin menee yllättävänkin pienestä kulmasta kyllä sisään. Matthews. Siis tää... Musta tuntuu, että mun eniten riippakivikenttä, niin mun ykköskenttähän on ihan hullu. Kakkoskenttä, toi puljukikenttä on ihan jees. Se on kilpailukykyinen. Mutta tää kolmonen. Pasta Matthews, Eichel. Mä en oikeesti pidä tää kauhean kilpailukykyisenä kolmosena AT. 85 ilman mitään boosteja. Nää ei oo oikein kyllä lähtenyt. Ollaan vaan tässä. Eihän tää viholle mitään. Toi on just, mäkin on sanonut teille tässä videossa, että kannattaa pelaa passiivisesti, mutta... Loppujen lopuksi, jos te haluatte pelaa agreen, niin sit pelatkaa agreen. Mähän voitin... Siis tän pelin ekat viikot, kun mä oikeesti grindasin tätä huttia, niin mähän pelasin niinku täyskarvilla ja... Näin, ja... Mähän voitin niinku käytännössä kaikki pelit silloin. Siinä ihan startti. Tässä pelissä voi kyllä ehdottomasti pelaa sillä full agrella. Täytyy sanoa, että silloin kukaan ei oikein osannut pelata tätä peliä, et se on tällä hetkellä vaikeampaa. Noniin. Ja Federovi painaa. Siis taas jälleen vastarista, siis tai täysiä niinku pakkeen ohi luistelu. Toi on siis... Ihan käsittämätöntä, kun helppoa toi on tehdä ja kuinka vaikea toi on puolustaa. Toi ei oo niinku millään tavalla balanssissa. Mä kokeilen ihan... Mä oon nyt pelannut tuolla vetäytyvällä, mä näytän tosta. Vetäytyvällä suojenmaaliin nää champsit, niin mä kokeilen sinne vai kova painostus. Mä ihan kokeilen vaan omissa. Jos mä yrittäisin aggressiivisemmin iskeä, että kostautuuko se oikeesti millään tavalla. Mut tällä hetkellä alkuchampsista mun toimi tosi hyvin, että mä puolustin tota keskustaa. Mitä kovempia vihuja tullut, niin se ei oo kyllä toiminut niinku alkuunkaan. Mäkkinno. Ja keskeltä. Aika hyvä haku. Siitä kun olisi vaan Mäkkinno ja nyt on kiire. Kato, tää on taas tämmönen tilanne. Et siis mä en voi tehdä mitään ton riiston jälkeen. Siis veto ei mene sisään, niin mä otan heti pakin, mut se ei riitä. Vihu laittaa laitaa ja Kutserov on vaan miljoona kertaa nopeampi kuin mun pakit. Ja sit sä oot ihan niinkun... Pitääks mun heti menetyksen jälkeen ottaa pakkia ja luistella ihan täysin omiin? Se on siis varmaan, en minä tiedä. Ja sieltä taas luistellaan pakkeja ohi. Tää peli, tai ennen, No tää kuulostaa tosi tämmöiseltä boomerilta, että ei, asiat oli ennen eri lailla, mutta asiat oli ennen eri tavalla. Ei tommonen suora hanatus toiminut. Milloin mä sanoin, että toi muuttuu? NR23. Niin siitä eteenpäin toi on ollut niinku ykkösmeta niin sanotusti. Hienon näköisesti, nättiä. Hienosti luikereltiin ja löydettiin puljut Takikselta.
Mä laitan vähän painettakin. Tuntuu tyhmältä, tiiäksä, että pelaa jotain trappia ja sit vihu pääsee silti siitä läpi. Niinku, mitä hyötyä pelaa trappia passiivisesti, jos vihu pääsee kävellä läpi? Ainakin mä saan nyt tuolla Agrella sit jotain hyötyä siitä irti. Noilla niinku karvauksilla ja näin. Mut katsotaan. Eikö se vaan enemmän niinku vajaa sitä? Kato, nyt mä otan suoraan alas vaan. Joo, nyt ihan suoraan luistelu jummi. Niin noin pitää ehkä vaan tehdä tässä pelissä. Siis aina kun vihu saa kiekon, niin. Tää on hyvä, kun tää on tämmöstä ite pohtimista kanssa teidän kanssa. Ei mulla oo kaikki. Ei mulla oo tällä hetkellä kaikkia niinku avaimia. Niin kuin näette. Niin kuin kyllä te nyt tiedätte. Mun tän tason. Tai ootte nähnyt mun pelin tason tällä hetkellä, niin. En mä nyt huono oo, mutta. Onko mä nyt missään nimessä tämän pelin paras pelaaja tällä hetkellä, niin. Tää on vähän niinku hakemista. Niinku itsesäkin hakemista tällä hetkellä. Mikä täsmälleen toimii tässä pelissä ja mikä ei. Varsinkin tonne puolustussuuntaan. Sieltä vaihto. Että vitsi tää kolmas kenttä. Mä vihaan tätä kolmas kenttää. Meinas heti tähän maaliin, kun sanoin. Ja nyt mä luistelen suoraan omiin. Kato, suoraan omiin vaan. Näin, kaveri luistelee sieltä. No niin, ja mä luistelen ohi siitä. Mitä mä duunaan oikeesti? Herranjestas. Mua rupee ärsyttää, kuinka huonosti mä niinku ite puolustan. Mua ei mikään ärsytä niin paljon kuin se, että musta tuntuu ite, että mä pelaan huonosti. Sitten kun EA paskamaali ja näin, niin ärsyttää mua paljon vähemmän kuin se, että mä teen ite joku huono ratkaisu. Puljulaidasta, mistä löydetään kiekko liikkeen. Vois vetää melkein vihreitä, mutta tästä. No Tevo! Okei, nyt kävi tuuri. Mut mä yritin Dauktilla hyökkää keskelle, niin se vaan aukesi sieltä sitten. Siinä oli Dauktilla tyhjä tila. Joo, vihu sai kiekon pois, mutta sä käytät nyt tyhjiä tiloja hyväkseen, niin sit sä voit saada noita pomppuikin. Se tuurikin pitää silleen ansaita hyvillä peleillä ennen sitä. Lähtökohtaisesti. Sekin kannattaa muuten muistaa. Se, että sulla käy tuuri tai vihulla käy tuuri, niin se on jotain tehnyt oikein ennen, että se menee siihen tilanteeseen. Mutta en mä tiedä. Voiko se olla niin simppeli, että mä tarvisin vaan nopeampia pakkeja? Voihan se olla, Who knows? Ehkä mulla olisi 98 dupottia 20-0. Aina voi jossitella. Puhuttiin tästä jossittelusta aiemmin. Ja sieltä karssa, niin tiukka 3-3 matsi. Oli kyllä hyvä comeback toi 1-3 jälkeen. Mutta nyt hei. Mä oon siis 3 tiukkaa peliä ollut näissä champseissa. Tai no se 7 on kyllä tiukka. Mutta ne 2 muuta häviä ollut tiukkoja ja molemmat mä hävisin. Nyt niinku voitetaan, vaikka olisi tiukempi matsi. Hyvä kyllä ei ollut paras tähän videoon. En mä kyllä ihan hirveästi tätä saanutkaan. Joo, mitä mä pyörin ja heilun täällä. Nyt oli muuten hyvä riisto. Ja pulju. Tää on muuten mun kiekko ja ihan varma maali. Noin. Kun sä pääset tuolta maalin takaa oikeesti tuonne takakulmaan kierrättää tuolta maalin takaa, niin toi on niin varma maali kuin ollaan. Tärkeä hei. 1-3 tappio-asemasta tultiin johtoon. Tää on tosi hyvä. Kutserov. Ei vaan. Siis Mösserikin pitäisi olla nopea, mutta mä silti pysyn mukana. Saakeli. Mä tiedän, että moni varmaan ärsyttää, että mitä mä itken tässä koko ajan. Mä ärsyttää, että samalla hanatuksella voi vaan niinku abuusaa mua. Mäkin osaa mennä. Mäkin osaa hanattaa. Ai vitsi. Hyvä Mäkkinä. Saa vielä kiekko. Ja tulee väkisi keskelle. Ja yksin luistellaan. Sama yritys on päällä koko aikaa. No hyväkään. Nyt oli hyvää suojausta kulmassa. Vihu joutui just vähän juokseen, kun on häviöllä. Ja toi on niin kova toi maalin takaa kiepautus. Mut kato, nyt mulla on tää kova painostus, niin nyt mun keskusta ei oo yhtään niin tiivis, paitsi itse asiassa tällä hetkellä on aika hyvä. Mut mun iso ero kovalla painostuksella ja siniviivalla, niin kattokaa missä mun laiturit on. Ne on tuolla viivassa. Vihu ei saa tonne viivaan pelattua ton kiekko. Toikin on itse asiassa hyvä silleen tietyllä tapaa. Ja sitten kun sun laiturit on viivassa, niin sitten sä pystyt paljon paremmin iskeä itse asiassa vastaan. Et tässä on hyökkäyspäähän tiettyjä etuipuolista noin. Mut kyllähän toi avaa vastustajalle tilaa tohon keskelle. Noista top-pelaajista, parhaista pelaajista, niin mä sanoisin, että varmaan 90% pelaa edustan suojauksella ja tuolla maaliedustalla. Ja on muuten pelannut niinku viimeiset 2-3 vuotta. Mä en lähtökohtaisesti ihan sillä passiivisimmalla oo pelannut. Oon mä kyllä silläkin pelannut, tai oon mä sillä itse asiassa pelannut varmaan eniten. Mä oon viime vuonna yrittänyt just tän puolustuksen vaikeuden takia niin olla aggressiivisempi, vähän aggressiivisempi itse. Vaikka mä oon ohjannut teitä enemmän passiivisempaa, mutta se passiivinen on vaan helpompi. Varsinkin viime äänärissä mä mietin silleen, että mulla on niin vaikea puolustaa, niin mä haluan vaan mahdollisimman nopeasti vastustaa kiekon pois. Ja se oli ihan, no se riitti top 4 SM-kisoista jäämässä. 12 voittoa. No se 17 olisi aika kunnioitettava, se olisi sama kuin se ensimmäinen champsi. Tai 16 voittoa riittäisi siihen, mutta kyllä me nyt se 17 otetaan kuleksimasta. Katsotaan muuten, mä en tiedä niinku nykyaikaa, että kuinka paljon jengi menee ton 20-0. Paananen 20-0. Rodnek on Teemu 20-0. Sisu on hävinnyt yhden pelin. Kyllä täällä niinku tietyt nykijät niin painaa kyllä arvostettavaa painaa 20-0 tässä pelissä, täytyy sanoa. Mä en oo tällä hetkellä 20-0 levelillä.
Henkkoht. Toi 19kin vaikuttaa aika vaikealta. Veduksi 16-0. Nick Dangelski 16-1. Nikke on sanonut mulle, että sillä ei ole motia pelaa huttia, tää se grindaa. On se valehteli. Ja sitten Bothene vastas. Mulla on nyt taas toi edustansuojas päällä, kun mä en vaihtanut sitä tähän peliin. No mut ihan hyvin. Se on jännä, kun tiedätkö yhtäkkiä voi olla vihu vastaan toi edustansuojas toimii. Hei, nyt on muuten trappi vastas. Joo, tossa oli muuten hyvä. Ai vitsi, kun Daukti ei saanut. Niin trappia vastaan, siis pääsee ihan superhyvin vauhilla vaan ohi. Jota kannattaa viljellä suht paljon. Niin niistä trapeissa on huono se, että noi botit jäätyy vielä enemmän siihen siniselle. Niin jos sä pääset vauhilla, löydät jonkun raon siitä vauhilla menee läpi, niin sä oot yleensä vastahyökkäyksessä. Käytännössä joka kerta. Tietenkin sun pitää olla varovainen, että sä menet siihen trappiin ja vihu kääntää toiseen suuntaan. Mutta siinä oli hyvä esimerkki Dauktilla, kun vastustaja pelasi trappia, kuinka vaan oikeasti pääsi luikertelemaan siitä keskeltä, kun vastustajan pelaajat tuli paikalla. Hieno maali. Perkelee. Hyvä. Ja siis mulla on 3 vetoa 2 erää. Te ette ole nähnyt melkein mitään tästä pelistä, mutta tässä ei ollut oikein mitään katsottavaakaan. Että tästä pelistä puuttuu ihan täysin semmonen tempo ja hana, mitä on ollut näissä edellisissä peleissä. Tää on mennyt vähän liikaa pyörimiseksi. Hieno. Ja miten mä en tee tosta? Saakeli. Se oli hyvä hyökkäys ja toiseen suuntaan. Ai. Nyt mä oon puhunut paljon, 81 Haavimoret, se ei saakeli. Siis nyt mä oon puhunut paljon siitä, että puolustus tai hyökkäys toiminut ja puolustus ei. Niin tässä pelissä on kyllä ihan päinvastoin. Viho on jotenkin sanonut tämän pelin temmon ihan nolliin ja jotenkin tappanut mun peliä tietyllä tapaa. Siellä on kyllä tehdä asioita aika hyvin tällä hetkellä. Mulla on 4 vetoa tähän peliin. Tää on ollut kyllä niinku ehkä jopa huonoin peli tähän Champsiin. No ehkä se Jerska peli joo, mutta jotenkin Vihu on saanut kyllä kaikki aseet pois nyt tässä matsissa. Mistä löytyy? Nyt oli snipin paikka. Ja Teemu on väärinpäin takiksella. Hieno. Ei oo hieno. Liian staattista. Mä oon just jotenkin tässä pelissä tehnyt just niitä juttuja, mitä mä oon sanonut tossa hyökkäysalueella. Eli hyökkäykset ei saa tehdä. Että sä niinku pysähtelet ja Vihu tietää mitä sä teet. Ja et pysy liikkeessä, et liikuta kiekkoa. Mulla olisi ehkä vähän tullut tässä pelissä sitä niin. Hyvä haku. Siinä oli ihan hyvä rällä ylös, mutta ei. Ja nyt tullaan toiseen suuntaan. No joo, on mulla kyllä jotain tontteikin ollut tässä pelissä, mutta ei oo pystynyt niistä vähistonteista iskeen. Hieno. Okei, vieläkö kerkees? Oli tässä joku, mitä? 2 maalia tarvitaan, tässä oli aikaa 4 minuuttia. Nyt ehdottomasti aikalisä, koska mulla oli noin ykkösajat suht hapoilla, niin että saadaan ykköskenttää mahdollisimman paljon askia. Te ette tiedäkään. No ehkä te huomaatte kuinka paljon mä ärsyttää. Siis se, että tää abauttaa. Mä oon aina sanonut, että semmosen hyvän pelaajan niinku raja 15 voittoa Champsissa. Niin nyt mä rupean niinku just olemaan sillä rajalla. Siis oikeesti. 4 peliä on jäljellä ja nyt vedetään tää homma finaaliin kunnialla. Mä menin nukkumaan eilen ton viimeisen pelin jälkeen. Mulla vähän energiat laskeakseen viimeisen pelin niinku huomasin, ja rupesi peli olemaan pitkän päivän jälkeen niin surkeeta, että mä nyt ajattelen, että tää on maanantai-aamuna nyt parempi laittaa pakettiin. Noniin, 4 peliä jäljellä, 16 voittoa, olis vielä kiikarissa, jos me voittais 4 peliä putkeen. Siis jos mä nyt vaan niinku naulaan, pelaan sillä omalla tasolla. Niinku oikeesti. Mun pitää kattoo noit pokaaleja tuolla ja olla silleen, että tiiäksä, noi on niinku mun voittamia. Mun pitää saada se sama asenne tähän peliin nyt. Loppuu tää tämmönen en mä tiedä. Tässä on turha niin lässytellä, että yksi tsemppaa hyvin ja yksi antaa kaikkensa joukkueelle ja asenne on kohdallaan ja... Sitten Joe Thorpe, ei vitsi, mulla on muuten, ei saakeli, mä oon franchise mode asetuksia tehnyt ja... Ei vitsi, mulla on täällä, no ei mitään. Pitää olla hyvä NRissä, et ainakaan laita vittu tätä kuvakulmaa käyttöön kun pelaat saakka. No niin, nyt mä annan, okei, ei anneta Vihulle mitään. Nyt mä pidän tän kiekoin. Autenttinen lähetys, joo. Nyt on paljon parempi. Mä siis tykkään ite pelata tuolla klassisella. Mä oon suurimman osan mun mestaruuksista voittanut tuolla yläpuolella. Sä näet sen pelin vähän korkeammalta. Mä oon viime vuosin pelannut tällä ja mä tykkään pelata tällä vähän enemmän. Tää on niinku lähempänä ja tää tuntuu enemmän lätkältä. Se tuntuu enemmän niinku shakkimatsilta. Ja se tuntuu enemmän jotenkin peliltä, kun sä pelaat mun mielestä ylempää. Ei siinä oo siis mitään väärää siis. Kyllä mä pitkään sillä tykkäsin pelata, mutta jotenkin niinku viime vuosina mä oon saanut paljon enemmän fiilistä tässä, kun mä oon lähempänä jäätä. Hyvä peli, oi.
Ei! Ja pasta. On nätti peli. Tosi hyvä. Selän takaa passi. No ei oo kauhean hyviä noin selän takaa passit, mut kyllä ne nyt tästä niinku... sit kun on tommonen selkeä tila ja tommonen lyhyt passi, niin silloin noita kannattaa viljellä. Ja pasta, rystely. Ja Teemu, otetaan tohon noin. Ja Mikelle. Nyt on hyvä peli. Kato nyt. Pikku yöunet alla, pikku aamupuuro tohon noin. Ja nyt on ihan uudella mentaliteetilla ollaan täällä gameissa. Kato nyt. Ja Teemu. Kaveri peskari kantaa. McDavid, noniin. Ja nyt mä otan suoraan alas. Näin. Kato, mä jään vaan tähän. Noin. Mä en riskeeraa nyt sitä, että mä tykkään ristää tossa viivan päällä kiekon, niinku vastustaja yritti tehdä äsken. Mut sit kun sä ajat ohi, niin sä ajat niin paljon tilaa, ja nyt suoraan alas. Kaveri ei pääse luistelemaan ohi, just näin. Siis näin mulla olisi pitänyt puolustaa, tai ne pitäisi puolustaa koko aika. Tai teidänkin pitäisi puolustaa oikeesti. Vaikka teillä olisikin niitä nopeita pakkeja, niin kyllä mä silti lähtökohtaisesti lähtisin peruuttaa teidän maali eteen noissa. Ai vitsi mikä save. Ja vanha aikainen. Mikä koppi taas. Tossa mä menin ehkä liian aikaisin rystylle. Ja mun vauhti ei pysynyt tarpeeksi. Sen takia toi veska pysyi messissä. Jos mä olisin lähempänä veskaria vienyt vaan rystylle, niin toi olisi ollut maali. Mä noista strategioista on puhunut jonkun verran, niin mä nyt menin samaan, millä mä nyt on pelannut tossa alkuchampseista, mutta mä oon tosiaan hyökkäyspaine vaihtanut normaaliin, mun pakit ei nouse niin paljon. Ja sit mä laitoin karvausta trapista tohon keskelle. Mut mä pidän sen edustan suojauksen. Tuntuu, että kun mulla oli se täyspaine, niin... Siis se tuntuu ajoittaa, että sä saat tosi hyviä riistoja ja siitä pääset toiseen suuntaan. Mutta se avaa niin paljon sitä keskustaa omissa, että mä en jotenkin ahistaa pelaa sillä tällä hetkellä. Noniin, aloituskuvio. Mä en oo näistä aloituksista kyllä ihan hirveästi teille puhunut. Siis hyökkäysalueelta kannattaa keksiä jotain tiettyjä kuvioita. En mä tiedä, ei mulla oo ikinä mitään, että hei nyt on aloitus, nyt mä teen tän kuvion. Tosi harvoin mä aattelen tolleen. Enemmän mä yritän vaan voittaa aloituksen ja sitten katsoa mitä tulee sen jälkeen. Nyt suoraan alas. Kerkeeks mä? En mä kerkeä. Niin, tossakin mä yritin ottaa, siis kai, ehkä mä oon niinku puoli sekuntia myöhässä aina ton pelaajan vaihin jälkeen tohon pakkiin. Kyllä mä toskin luistelin, yritin Dannin luistella tuolta niinku hyökkäys siniseltä lähti Aikkelin mukana, mutta en pysy messissä. Meneekö toiseen suuntaan? Ei saa kiekkoa pois. Sitten vaan luistelu oman maalin eteen. Tulee syöttö, jep, ja nyt ollaan siinä. Saman tien pakki haltuu. Ja nyt pulju. Ei saakeli, miten mä nyt on huonoa. Siis... Eilen siltä loppui tähän sama. Siis mä teen huonoa prosentilla maaleja tällä hetkellä paikoista. Kyllä mä paikkoja niinku saan luoda. Ja nyt oman maali eteen vaan. Näin. Ja sit luotetaan, että botit hoitaa nyt sen verran, että ei niinku ihan tähän keskelle päästä. Yes. Kyllä tää huomaa niinku nykyään oikeasti siinä vaiheessa, kun mulla oli joku 7 voittoa Champsissa. 7, mitä mulla oli? 7-0, 6-0. Niin kyllä niinku sen jälkeen vastustajat niin ollut ihan eri leveliä. Että... Mitä siinä alussa? Nyt rysty. Mutta en mä turhaan sano, että NRin vaikea pelimuoto. Ja McKinnonilla. Sit Hana. Kyllä mäkin osaan hanattaa. Vitsi, just lagas. Lagaspa ikävästi, mutta ei haittaa. Kiekko on maalis. Oho. Mut tossa. Kaverilla on Paul Kahvi. Paul Koffilkin, tolki on joku 95 nopeus. Mut silti McKinnon pääsee vaan luistelemaan ja se takis jää auki. Hyvä Matthews, hyvä paino. Ja takis. On nättiä. Vähän jää tohon. Oli hyvä luku kyllä vihuttu takatolppi. Ja nyt mä luistelen suoraan. Mä otan ton Carssonin. Mä otan Taimanpakin haltuun nyt. Joo, Vihu saa... Kun sä et ota tota viivaa aggresti, niin Vihu saa tommosia vetoja. Mut onks noin nyt niin vaarallisia tässä pelissä? Se on niin paljon vaarallisempaa, jos Vihu pääsee luistelemaan sun ohi. Sitä pitää välttää. Ja done. Laidasta. Toi on muuten, hei. Toi on yksi juttu, mistä mä en oo puhunut teille. Toi on kans NRAs vuosikaudet. Sä meet kulmaan tolleen täydellä vauhilla, sit sä pyörähdät sieltä ja yrität tehdä keskellä. Koska noi botit, kun sä meet tonne kulmaan, näin, ja pyörätät tosta, niin noi botit tulee yllättävän syvälle ja jättää ton keskustan auki. Et siinä pitää ihmispelaajan olla tosi hereillä, että ne ei päästä sua tohon. NR 23 MM-finaalissa, mä pelasin, hävisin Joesille, jenkki, niin se abusesi tota jatkuvasti. Se teki koko aika siitä. Pelas muuten aika normisti, mutta tuli tähän, teki aina tän. Joka kerta, sit se avaa tästä niinku eri tiloja. Et toi on ehkä yksi semmonen käytännön asia, mihin kannattaa kiinnittää huomioon. Ja McKinnon. Nyt oli Vihulta virhe. Tai ei kyllä yrittänyt tietenkään syöttää tonne. Yritin kämmenelle viedä. Ja takatolppa hyvän näköinen ja Wedgwood torjuu. Hyvä koppi. Kävi vähän tuuri. Nyt vähän vastarista taas päästiin Vihun tulee tuolta laidasta, mutta onneksi Hellebakki otti kyllä ison kopin. Ja sit ukkoo veskarin päällä, niin ei ikin hyväksytä tässä pelissä. Ja toiseen suuntaan. Nyt vaan maali eteen. Maali edusta.
Noniin, nyt on ollut hyvä puolustus näistä vastareista. Jotenkin, mulla kesti... Niin koko ajan mä oon siitä puhunut, mutta ihan liian kauan jotenkin kesti, että heti pitää ottaa alijääjä ja sit vaan maali eteen. Tähän näin. Sitten jos vastustaja, kun tossa pitää kuitenkin, siis tässä pelissä mun mielestä tuntuu, että viholla on tosi paljon kyllä tilaa, kun mä menen tuon maali eteen, mutta se ei saa niitä helppoja takiksi tai tiedätkö helposti pääsen maali eteen. Ja sit sun pitää kuitenkin vähän miettiä, että mitä sä teet seuraavaksi. Okei, nyt käy vähän tuurikin kyllä. Hyvin iso vitsi Hellebakko on kyllä pelannut törkeä hyvin tämän matsin. Iso koppi ja täyspaine. Mulla meni pelaajat vaihtoon itestä. No niin, tääkin vielä. Joo, eipä tossa nyt oikein mitään voinut tehdä. Mä en edes vaihtanut kenttiä, mun pelaajat vaan lähti vaihtoon kesken, kun kaveri pyörittää. Toi oli aika ikävä. Vihjotti aika lisää ja mulla on 4 kenttä jäljellä. Tää nyt on vähän ikävä 4 vastaan 1 ja puolustuspaan aloitus. Pidetään keskustatiimi. Hyvä haku vihulta. Hyvä koppi selle pakit. No niin, nyt tarvitaan 1 äsken. Ehdottomasti tarvitaan. Mä vaihdan pakitkin nyt riskillä. Mä heitän lätyä, että saadaan kiekko pois alueelta. Näin, ja Mäkkin. Hana. Onko takis? Onko takis? No onhan se! Ja viivakin, just näin. Ja sit mennään toiseen suuntaan. McKinnon. Mitä keksitään? Mennään vaan rystykäämme rysty. Eihän mä. Mikä tää mun maalinteko on tällä hetkellä? Ei herra jes. Noin se ehkä näkyy niinku tietyllä tavalla eniten se tuntuu itestä, että ei oo niinku... Tai silloin kun sä pelaat paljon, niin ei tuu ikin tommosia tilanteita, että sä missaat tommosia paikkoja noin tasaisesti. Tiedätkö, sulla on vaan se tatsi päällä. Sitten kun on just vähän vähemmän pelannut, niin ei niinku... Se rystikämmen rysty, niin se on vähän jäljessä tai... You know. Te tiedätte mitä mä tarkoitan. Mitä ikinä. Mutta tää oli hyvä voitto. Oli kyllä tasainen matsi, mutta mun mielestä oli hyvin... Oli hyvin balanssis ylipäätään tää peli. Jahas, Keila Kerho. Mitä? 3 peliä jäljellä. Huhhuh. Samaa vaan kuin äsken. Äsken oli hyvää tekemistä. Ja nyt, kato, omiin saman tien. Mä edes yritä ottaa sitä kiekkoa pois tässä viivan päällä. Ihan siis sua. Mä valmiin luistelen oman maalin eteen. Eteen vaan. Laidasta. Olisiko rystykämmen rykä? No, kyllä se oli, mutta tolpas. Tää on käsittämätön. Tässä versiossa tulee ihan sikana siis noita tolppia. Ja vanha aikana. Hieno kuute. Noniin. David Past. Toi nopea veto X-Factor. Toi on kyllä hyvä. Mehän ollaan nähty näissä champsissa, kun vihut on painanut ton nopealla vedolla. Mä luulen, että pitäis... Toikaan aktivoitua, kun sä pidät niinku kämmenellä. Tai vedät vaan kämmenellä. Niin pitäisi itse käyttää varmaan enemmän. Tää on selkeästi iso ase tässä pelissä, varsinkin tuolla räpyläpuolella. Pasternak. Se oli kyllä Pasternakin tommonen IR-tyyppinen maali. Ja karssa. Aloituksen jälkeen, kato. Tääkin on ihan ok aloituksen jälkeen nostaa vaan pakilla. Jos sulla on nopea pakki. Kato kuinka hyvin tästä pääsi. Ja Pasta. Mitä Pasta on ihan tikissä? 2 maalia pelissä. Huhhuh. Teemu. Ei nyt tää 4 kertaa tehdä jotain. Teemu. Hanaa vaan. Just näin. Kato, kaveri jäi... Ei mikä koppi, herra jestas. Nopea veto vielä Teemulla aktivoitu. Toskin kaveri jäi peruuttelee tohon viivan päälle. Tai takaperin luistelee eikä ottanut oman maalin eteen. Niin pääsi suoraan Teemu vaan ohi. Ja etune. No niin. Aika kivan näköisesti McKinnon ja räpyläpuolelle. Mutta toi oli ihmeellinen. Mä jotenkin liikuin just tos ennen vetohetkeä tonne kulmaan päin, niin Ottinger avasi niinku ihan täysin ton etusen. Katsotaas. Ottinger niinku on tossa. Sitten se ei jotenkin liikkunut ollenkaan tonne rälläpuolelle. Oli jännä tilanne jotenkin. Hyvä. Hieno passi. Ja Erik Karlsson. Hyvää tekemistä. Vastari, Hanaa ja yhteys katkesi. Ja se on 14-4. 2 peliä jäljellä. Sitten pelit jatkuu. Nyt en nähnyt yhtään kuka oli vastassa. Katsotaan kuka tulee. Zetrai. Alright. Tästä se 15 voitto. 15 voittoa on mun mielestä semmonen... Niin kuin mä sanoin aiemmin, semmonen kunnioitettava hyvä pelaajan raja. Itse nyt totta kai toivois vähän parempaakin, mutta... Kucherov. Anteeksi, mitä ei Kucherov tehnyt? Kaveri otti manuaaliveska. Ja mun mielestä aika hyvin saa ylipelattua vielä ton manuveska, mutta silti ei mennyt. Hienoa. Ja Mösser. On kaunista Möserillä. Nyt omi. Saman tien. Ei, nyt. Just kerkesin. Huhhuh. Mut toskin, miksi mun pakki... kun toi pakki ei jää varmistaa. Tos viivan päällä, niin... Mun molemmat... Tai toi Mösser jäi niinku... Meni hyökkäysalueelle. Se ei jäänyt varmistaa yhtä. Tommosia perustuki toimii, niin noin puuttuu boteilta. Et jos näyttää viivan päällä siltä, että tulisi menetys, niin botteihan pitäisi liikkua vähän niinku varmistaa tonne alaspäin. Ei tulisi tommosia läpäreitä.
Pasternakki. Ja Pasternakki on se. On se isäntä. Niinku välillä vaan laitat kiekon maalin taakse tai maalin takaa, lähet hakemaan tuota kiepautusta, niin yllättävän monesti niin vastustajat ei kerkeä tohon mukaan. Tai tossa pitää kuitenkin olla aika hereillä puolustaa. Kyllä mä itekin noita maaleja jonkun verran on päästänyt aina. On tiivis paketti. On tiivis paketti, just näin. Blokataan noin viivakunnat, sit mennään toiseen suuntaan puliin. Kaveri rupee vähän turhautua, rupee juoksee. Noin ja Agre viivan päällä. Ei saa olla tässä pelissä. Come on! Ja 3-0. Tai koppii. Mitä toi Hellebakko ottanut aamupuuroksi? Noniin, no ei näköjään mitään kauhean hyvää puuroa, koska heti kun mä kehuin sitä, niin kaveri on tuolla mahalle etutolpalla. Pitäisikö vetää? Mulla on aika pienelle nyt jäänyt nää toimitukset. Jotenkin alkuchampsista mä heittelin maalille paljon enemmän, mutta tässä ehkä viimeisen 10 pelin aikana, niin aika vähän tullut heiteltyä tommosia akuja tonne luukulle. Liian vähän jopa. Tässä syvä. Ja Tevo terävän. Tää ei juoksee niinku suht paljon. No tää on 2 häviölläkin, mutta pelataan takaviistoon Matthewsille. Ja nyt aukeaa kyllä niin paljon tilaa Matthewsille, että tosta naula. Siellä se on. Taulu löytyy. Oh, mitä? Miten toi ei mennyt? What? Matthewsin one time. Vihreällä vielä tosta noin. Ei yhtään mihinkään. Mä just mietin, että mä en oo teille niinku semmoset käytännön jutuista puhunut ollenkaan tässä videosta. Milloin niinku kannattais esim taklata ja milloin kannattais pokettaa. Mut lähtökohtaisesti niin tässä pelissä niin pokettaminen on se ykkösjuttu. Mä käytän manuaalista mailaa R1 pohjas varmaan eniten. Saa just mailaa niinku linjoille. Sillä että se pysyy siinä. Niinku esimerkiksi näin Dauktilla. Tai täältä kun tulee. Okei, no nyt mä näytän vähän huonosti näitä esimerkkejä. Se huono juttu noissa pokeissa on, että sun pelaaja hidastuu. Eli samalla kuin ennen joskus aikoinaan sä pystyt spämmiä tai vauhtia huonontunut, mutta nykyään sulla vauhti huononee, niin totta kai pitää olla vähän varovainen ajoittaa hyvin tai muuta voi käydä noin. Taklauksia, niin jossain tietyissä, oli mutta aika hyvä ohjuri, nyt pulju laittaa. Jossain tietyissä kulmatilanteissa ne on ihan hyviä, laitojen lähellä ihan hyviä, mutta se riski, että sä et itses ulos, niin on aika iso, ja sitten taklauksen jälkeenkin niin sun pakki tai kuka ikinä on väärässä paikassa, esimerkiksi puolustusalueella hetken. Ja se sitten taklaukset pääsee heti irti. Vaikka sä tässä taklaa jo. Niin sekin, niinku tossa oli aika hyvä niitti vihuttus viivan päällä. Mut joo, NR 24 oli ihan hullut taklaukset, mutta sen jälkeen taas niin ollut NRissä on lähtökohtaisesti ollut toi poketus aika semmonen niinku ykkösmeta. L1-blogista mä en omissa puhunut mitään. Mun mielestä sitä ei tarvii niinku... En mä käytä sitä ite. Ehkä niinku syöttöjen katkoihin jossain tilanteessa, niin joo. Ja sama sen divin kanssa. Mut mä käyttäisin niitä vaan semmosissa tilanteissa, jotka on tosi... niinku semmoisissa tilanteissa, missä on oikeasti hätä. Et ei oo niinku mitään muuta. Niin silloin mä käyttäisin älykköstä divia. Kun niihin jää jumiin, niistä ei pääse irti. Niin jos kaveri ei syötäkään tai... Vaikka sä saat sen kiekon vaikka blokattua L1 tai divilla, sit sä oot jumissa siinä animaatiossa ja sä pääset siitä irti, kaveri saa irtokiekko TMS. Lähtökohtaisesti välttäisi aika pitkältä. Mä tykkään, että puolustuksessa mulla on koko aika niin kuin... Mä oon valmiin liikkuu ja reagoi tilanteeseen. Mä en halua juuttua niihin animaatioihin. Oho! Kutcher on pikku divilla. Mä vihaan tätä dive-animaatioa. Joskus toi tulee one-timer-eski, mutta tossa se oli itse asiassa aika hyvä ripari tonne syöksyyn. Oi. Hetkinen tortto, siinä on sulla aika nätti tapa lopettaa ottelu. Noniin, 1 peli jäljellä, 15 voittoa. 15 voittoa, eli mun mielestä itelle se ihan absoluuttinen alaraja niin nyt on saatu. Mutta, haetaan se 16 vielä. Börje. Yhden Börjen mä tiedän, mä en tiedä onko tää sama äijä vaihtanut vaan nimeä, en tiedä. Mutta siellä oli kuitenkin nyt oli taas noit 98 ja 97 vastas muutama. Noniin, ei mitään. McKinnon. Tässä on mun oma 99. Hyvä suojaus. Ja tempomaali eteen on se! Kyllä kun sä pääset tuolle kulmaan ja pääset tekemään ton kiepautuksen tavalla tai toisella, niin toi on kyllä kova. Sitten jos sä takis aukeaa, niin heität sinne. Tietenkin vihun pitää eka pelaa se tilanne väärin maalin takana, että sä edes pääset noihin, mutta... Kuitenkin, Teemu Tervainen on se kaunokainen. Ei kyllä Danilla riitä. Ei riitä, kato! Dan saanut lisää potkua näihin vikoihin peleihin. Sitten Aikhelille sinne, just näin. Vähän suojausta päästään tosta noin. On kaunis, terve! Pikku L2, sit vaan suojaa. Tosta suojauksesta mä en ihan hirveästi nyt puhunut, mutta
Mä puhuisin vähän siinä viime opetusvideossa, mutta lähtökohtaisesti niin yrittäkää niin kuin vasemmalla ja oikealla tiikulla molemmilla suojaa sitä niin kuin pelaajaa vähän niin kuin toiseen suuntaan sit pelaajista kiekkoa. Eli jos pelaaja tulee niin kuin vasemmalta sua kohti, niin suojaat oikealle puolelle ja liikut oikealle puolelle. Se ottaa isosti sun mahdollisuuksia, että vastustaja saattaa kiekkoa pois. Ja mun mahdollisuuksia voittaa auttaisi kas tosi paljon, kun mä luistelisin siellä oman maalin eteen heti nolla pakeilla. Mä niinku jauhan, sanon sitä itselleni ja se ei tuu jotenkin luonnostaan, kun mun eka intuitio on vaihtaa tohon pakkiin. Tiedätkö joka kerta? Vähän niinku. Ja sit ottaa se riisto siitä. Mut ei vaan saa ajatella. Mun mielestä tässä pelissä ei saa ajatella lähtökohtaisesti sillä. Kaikessa saat pois sillä, että sä saisit kiekon pois sinisen päälle. Mutta se on haastavaa. Riskit on liian isot. Tää kaveri tulee kyllä semmosilla muuveilla tuolta, että itekään saa käyttää L2 tolleen. Mä muuten laitoin mulle ton, just huomasin, että mä laitoin itselleni ton 16-4 rekordin tonne. Ei saakeli. Oi, mä laitoin niinku itselleni voiton tästä valmiiksi. Pidetäänkö se vai onks toi jinxi? Oh my god. Sitten vaan maali eteen. Ei nyt poppasi ikävästi, onneksi ei Hellebak sai kiinni. Oho, oli vahinko syö. Ja ei vitsi. Mä oon maali eteen vaan. Ei päästä sitä tuolta. Tää hakee tosi paljon nyt L2-juttuja tohon etuseen justiin. Kakkosvitja. Kutsedov. Mösser. Roenikki. Olisiko räpylälle vaan? Lähetään. Kato. Melkein menee sisään tuoltakin oikeesti. Ja sit omi. Mäkkiin on pyörät alla. Me luistellaan tässä valmiiksi. Jep. Ja takavisto annetaan. Ja sieltä lähtee nollakulmasta. Siis toi on kyllä sairasta. Onko Dalkti nopea? Onhan se. Mihin laitetaan? Me laitetaan räpylälle nyt. Ei, mä jäi. Liikaa vei. Nyt taas pitää ratkaa. Ja sit heti omi. Just näin. Kato, nyt ei anneta vihulle nyt ilmaisia vastareita. Hyvä koppi. Kun ei sieltä. Siis joo, sä saat tuolta takaa luotua tilanteita, mutta ne ei oo niitä varmoja maaleja. Jos vihu pääsee luistelle sun ohi tosta, niin ne on niinku ne on käytännössä varmoja maaleja. Jos vastustaja tietää mitä on saattaa. Mä oon jotenkin toistanut videoa koko aika. Toistanut itteni tässä videossa tosi paljon, että kuinka tärkeät nuo vastarit on ja niitten puolustaminen. Nyt kävi kyllä huono tuuri aloituksesta jälleen. Mut se on vaan, siis se on kaikki kaikessa. Siis ainakin ites musta tuntuu, että se on niinku ainoa juttu, mitä mun pitää oikeesti ajatella. Ne on kyllä ihan ihmeellisiä oikeesti noi jotkut etukulmakäännöt. Toi on toi kunnon pikakämmen, tommonen glitchi-veto kämmeneltä. Mä en tiedä saisinko mä toi jotenkin tehtyä, mut en... Niin kuin ootte nähnyt, en mä kertaakaan yrittänyt sitä, että ei oo mitenkään niinku hallus. No niin, no sieltä se lähti. Varmaan pitäis opetella. Mutta kun ette te tarvii tommosia oikeasti pitkässä juoksussa pelien voittamiseen. Siis silleen, että toi on maali, okei, toimia tässä NRissä, mut ei varmaan toimi enää seuraavassa TMS, niin... Ehkä toi olisi hyvä opetella. Onhan toi aika vilppisen näköinen. Tosta pystyy tolleen kämmenelle kääntämään nopeasti. Okei, 2-0 johosta, hei. Nyt 3-2 nyt peliä. Ja nyt vaihtovilppi, just näin. Lätyllä tällä kertaa. Mäkkinno, pitäis päästä helposti. Ja Veska torjuu, saakeli. Tostako osais vääntää pikakämmenen? Oi vitsi. Noniin, ja nyt mä taas on agre viivan päällä. Ja kattokaa saman tien mitä tapahtuu, kun mä lähden pokettelemaan tossa viivan päällä. Kaveri kävelee tosta keskeltä. Mä oon kyllä yleisesti näistä champseissa, kun puhumalla käynyt läpi 20 peliä ja miettinyt oikeesti ajatuksena, mitä täällä kentällä tapahtuu. Niin tuntuu, että tässä on kyllä tosi hyvän kuvan, mitä tässä pelissä niinku pitäis aina voittaa. Tai mikä tässä on niinku paras tapa pelaa. Ja sit just kun kattelun näitä vastustajien tekemisen. Mä en tuu ikin niinku tommoseen tiettyyn niinku liikkeeseen, niin ole niinku siihen sidoksissa, miten esim mun mielestä täällä vastustella on tosi paljon tuo L2 varastoisa hyökkäyspeliä. Just että se osaa nuo tietyt kulmat. Pelannut selkeästi paljon. Se on tärkeämpää, että sulla on se peruspaketti kasassa. Että ne perussyötöt, ne perusprinsiipit niin sanotusti. Kun se jatkuu NRistä, se meinaa sitä, että ihan sama minkälainen NR on, niin jos sä saat syöttää oikeaan aikaan, tiedät mitä nuo tietokoneet about liikkuu. Ja Graideri, ei vitsi, yritin ajaa itekin L2. Siihen päällä, nehän on ne parhaat pelaajat, jotka... Noniin. Vaihtovilppi, saakeli. Niin, yritin sanoa, ne on ne parhaat pelaajat, jotka sit, niillä on ne mekaniikat hallus ja jolla on se peruspelikunni. Mä matchaan iteltäni niinku IGUssa ihan keneen vaan, mut mulla on ehkä aina, jos mun omia niinku heikkouksia ihan parhaimpinakin aikoina pitää etsiä, niin on ollut noi tietyt mekaaniset taidot. Siis esimerkiksi tää vastustaja, niin... Itse, me ei lähtenyt veto.
Siis paljon taitavampi ton L2-käytön kanssa ja käsien kanssa kuin minä. Siis ihan yö ja päivä. Mullahan on noin kaikki... Totta kai mulla on hyvällä tasolla toi kiekon käsittely. Siis todella hyvällä tasolla. Siis täysin riittävällä tasolla. Ei oo niinku silleen... En mä mitään ihan törkeät taikatemppuja tee, mitä sä voisit tässä pelissä tehdä. Enkä oo ikinä tehnyt. Perustuu vaan niin eri juttuihin tää mun peli. Sekin on jokaisella on ihan eri oma pelikirja. Sehän on... Tätä peliä nyt... Ei tässä nyt niin montaa pelitapaa ole pelata, mutta periaatteessa käytännössä on sit toisaalta, että kyllähän jokaisella on ne omat jutut, mitä niinku pitää osaa. Ja... Vaikka nykypäivän tuntuu, että hutissa niinku suuri osa pelaajista oikeesti pelaa aika samalla lailla. Mäkin. Aiku oli hieno. Nyt tuli hyvän näköisesti viivaille. Nyt on paha tilanne vihulla. Ja menetän kiekko ja sit suoraan omiin vaan. Miksi mä jään pokettaa tohon? Siis mitä mä duunaan? Ei, nyt hajoo paketti. Huhhuh. Tulee tyhmiä virheitä tässä pelissä, se näkyy taulu. Mut joo, ei se olekaan sattumaa, että mulla on isompia vaikeuksia näissä Champsissa ollut noita vähän korkeampia overallisia lappuja vastaan. Onhan noitakin vaikeampi puolustaa. Ne ei anna niinku virhemarginaalia niinku ollenkaan. Ja käytännössä välistä virhemarginaalia ei oo, et... Tuntuu, että aika hyvinkin voi pelaa jotain tilanteita, eikä sillä ole mitään väliä. Tää peli ei oo kyllä yksi semmonen, mä oon jotenkin... Oli hyvä eka erä ja sitten ihan ihmeellisiä juttuja tapahtunut mun omissa. Okei, nyt on pakko yrittää ristää kiekkoa, koska peli nyt on mitä se on ja... Joo. Ei sillä ole mitään väliä mun mielestä häviksi 10-2 vai 5-4, että se on niinku... Voitosta pelata. Kattokaa tota heilumista. Oh my god. Vitsi, mulla on vanhaa olo, sit mä tuun tänne heilun vasemmalta tatilla. Vähän rystykämmentä. Ei saakeli. Ei mitään, mä menen tohon noin ja... Näytetään Junnulle mitä pelata. Just näin. Ajetaan siihen ja menetetään kiekko. Okei, 15 voitot hais. Ei kun ei nyt asennet. Hei, 5 minuuttia kellos 3 maalia. Siis tämähän on tehty miljoona kertaa ennenkin. Come on. Lopetetaan tää nyt tyylillä. Paketti on tiivis. Potvin. Joo, ei, mä en nyt löydä. Loppuu, kato tos. Ehkä vähän mullakin. Kun tulee semmosia tiukkoja paikkoja tai tuntuu, että homma ei toimi, niin mulla loppuu toi liike. Siis mä en liiku tarpeeksi ja mulla... No kiekko liikkuu, mutta mä jotenkin niinku pysyn... Mä oon liian staattinen tietyllä tavalla. Tolpas. No niin eri asia kuitenkin. Se on tärkeää, että kuitenkin tiedostaa mitä pitää tehdä, mutta ei herran jestas, siis tää on ihan käsittämätöntä. Tuli kyllä kylmää kyytiin. Harmi kun startti oli ihan hyvä, mutta ei nyt niinku loppujen lopuksi ollut kyllä tässä pelissä kauheasti sanottavaa. Pari virheet puolustuspäässä, sit vähän paremmin olisi voinut paikasta tehdä, niin tää olisi tiukka matsi, mutta. Eipä tää niinku muuten nyt lähtenyt sitten. Tehdään jotain hienoa. Oi, siinä olisi ollut. Pikku selän takaa. Okei, 10 sekuntia jäljellä. Jos nää nyt jää viimeiseksi huttipeliksi, niin on ollut hienoja aikoja hutissa. Ei mulla ole mitään muuta sanottavaa. Ikävä nyt lopettaa tämmöiseen 6-2 häviöön, mutta... Toivottavasti opitte videosta jotain. Nyt mä vaihdan ton rekordin. Mullahan pysyy se, tähän takia mä hävisin. Mä jinksasin itselleni ton 15-5 rekordi. Perus hyvä suoritus, tai perus OK suoritus. En mä nyt vois sanoa se mitä mä ootan itsestäni, että toi oli hyvä, mutta perus OK. 146 sijoitus. Hut Champsissa. Mä jätän videon tähän oikeesti. Toivottavasti tykkäsitte. Ja palataan hutin parissa, jos palataan joskus. Ja toivottavasti te opitte tästä videosta jotain. Se nyt on se pääpointti. Jes. Kiitti ja